Tervehdyksen bofferoiva kansa! Me olemme täällä Boffercast viimeinkin! Meillä on teoriassa kaunis ja mahtava episodi. Mikä ihmeen Tora? Eli Tora on tapahtuma, joka koittaa 2 viikon päästä ja me olemme täällä Boffercastin kansana kuuntelemassa sitä. Meillä on täällä 2 Boffercastin henkilöä, juontaja, minä ja co-hostini Aleksi Jalonen. Hello! Ja sitten meillä on Toran pääjärjestäjät. Voivat esitellä itsensä. Joo, terve Juho, Toran toinen pääjärjestäjä. Mua osasi pari päässä alkaa syyttelemään, kun mihin kaikki meni pieleen. Joo, ja täällä se toinen syypää Leevi. Kyllä, meillä on 2 oikein mahtavaa järjestäjää tapahtumalla, joka kaltainen tapahtuma järjestettiin 13 vuotta sitten. Onko se sattumaa vai ei? Sitä ei vielä kerrota. No niin, haluatteko te ensimmäiseksi kertoa meille jotain vähän, mistä tämä idea Toran tekemiseen lähti? Siis, kerro vaan, ei saa niin, keksiä periaatteessa. Joo, siis tämähän lähti alun perin ihan silleen niin kuin vitsistä. Spora oli Mikkelissä käymässä jollain työkeikalla, ja sitten lähdettiin Sporan ja Akustin kanssa käymään yksillä illasta. Ja sitten siellä tuli puheeksi taas Fabat, ja sitten mä lähdin sieltä kotiin ja menin Discordiin, ja oltiin jollain servolla Juhonkaan juttelemassa, ja oli silleen, että kännisellä päälle, että pitäisikö järjestää Faba. Ja sitten me alettiin siitä pikkuhiljaa duunailemaan. Joo, ja tässä on vielä ehkä myös se, että kun muistan, aina kun mä ollut puhuksi, aina on puhuttu, että ensi vuonna tulee Faba. Joku on luvannut aina, että ensi vuonna tulee Faba. Se ei koskaan tullut. Se ei ole, mitäs me tehdään? Ei tässä me vaan tehdään se. Sitten se ainakin tulee takaisin. Että ainakin tämä lyhyt syntytarina tälle, mistä ideasta lähti käynnissä läpällä. Kaikki upeat ideat boffauksessa erityisesti lähtee kännissä läpällä. Erittäin hyvä. Ja siis jotenkin tällaisiahan tapahtumia on ollut yritetty järjestää. Viimeinen Manner muun muassa tuossa pari vuotta sitten koronan aikoihin yritettiin järjestää. Onko teillä jonkin sortin yhteyksiä tähän vai onko tämä vaan semmoinen keissi, että ne vaan oli tekemässä samaa konseptia, mutta niin kuin aikaisemmin. Ja se kaatuhan surullisesti silloin koronaan iso keissinä. Ei silleen ollut yhteyksiä siihen tapahtumaan itsessään. Ei itse asiassa itse en ainakaan tiedä siitä tapahtumasta paljon mitään, mutta molemmat sen, ainakin ne pääjärjestäjät, ketä itse tiedä, eli siis Grögri Joona ja toi Kesä-Esa, niin nehän on meidän vanhoja boffausjoukkuekavereita. Joo, että kyllä mä kuulin tässä joku syksy taas ensi vuonna tulossa. Siinä vähän jäikin silloin, että kesänsä oli tekemässä ja sitten kuulin tulossa, mutta ei se koskaan. Sitten pandemia vähän muuttui sen päälle, niin varmaan se kaatoi se sitten. Joo, siis pandemiahan oli todella vahva, rankka, vaikeaa meidän lajille. Monille joukkueille tosi vaikea ja monille joukkueille tosi tuomitseva. Ja just tämä viimeinen Mannerhan täysin tuhoutui sit siinä. Onko nämä niin, että teillä ei ole kuitenkaan nämä samat henkilöt niin tekemisissä tässä projektissa millään tavalla? Te vaan Meillä oli tuo Kesä, se oli meidän yksi NVC, mutta hän tuli muita, että ei päässyt tapahtumaan. Sitten alun perin hänen piti kyllä olla eräs poika täällä tapahtumassa. Okei. No, mutta joskuskaan vaan käy. Näitä vaan joskus sattumoisin välillä vaan käy. Nyt mennään tähän erikoiseen kysymykseen. Te olette Surkeajärvelle päätyneet. Onko tämä tapahtumapaikka teille jotenkin tuttu ennestään? Vai onko tämä vaan silleen, että olette mökillä käynyt siellä kännissä ja sitten ollut silleen, tämä on täydellinen mesta järjestää Tora? Ei sitä tässä kävi silleen, kun mä ajattelin paikkaa etsimään. Sitten mentiin vaan Mapsiin katsoa niin matkalla Keski-Suomesta. Sitten oli yli 6-7, mikä tuli vastaan, kun Mapsista oli aika hyvin kenttää ja metsääkin, että tämä voisi toimia. Sitten mentiin myöhemmin Miken paikan päällä käymään viime keväänä. Mutta ennen ei ollut ikinä kuultukaan tässä paikasta, ei ollut mitään kontakteja siitä ennen. Mapsi meillä auttaessa. Joo, Juho skouttasi ton paikan aika hyvin. Juho teki pitkän listan meille eri paikkavaihtoehtoja. Ja yksi kriteeri meillä oli kanssa yhdessä vaiheessa, että saataisiin joku paikka, mistä saisi väännettyä hyvän puujalkavitsin tapahtuman nimeksi. Mutta sitten todettiin, että tuollainen surkea boffaustapahtuma on vähän vaikea markkinoida nimeenä. Kieltämättähän siinä on omia negatiivisia puolia markkinoida, mutta toisaalta tämä laji on sen verran huumorintahtoinen, että tämä olisi kyllä varmasti mennyt kyllä läpikin. Otetaan nyt tällainen mielenkiintoinen kysymys, että noista armeijoista vähän se. Teillä on teknisistä armeijoista kansot, nyt käytetään teillä termiä. Teillä on niitä 6 kappaletta. Haluaisitteko te kertoa, sanotaan lyhyesti tai pitkästi, kaikista?
Joo, voidaan aloittaa ehkä sitä, että niinku, ehkä vähän taustarina, missä me lähdettiin tähän. Joo, erityisesti kertokaa. Go ahead, the floor is yours. Ne oli tosi erilaisia alun perin meidän kanssa. Meillä alun perin piti olla, mitä kaikkea, meillä oli Meillä piti olla ainakin kääpiöt ja petomiehet oli yksinä vaihtoehtoina. Joo. Ne jäi pois jossain vaiheessa, en muista miksi enää. Kääpiöt ainakin oli sen takia, kun ei ole tarpeeksi lyhyitä osallistujia, kuten tuossa Paulan puutarhatonttu-projektissa on tullut selville, niin sellaisia lyhyehköjä boffaajia on aika vähän. Joo, sitten meillä oli kaikkia muita tosi erinäköisiä. Just pari viikkoa kävin katsomassa vanhoja dokseja, missä alkuperäisen armeijan on tosi erilaisia, mihin on kääntynyt. Että alun perin meidän piti olla metsänpäin piti olla semmoisia ihan vain kuin wood-elfejä metsässä. Mutta sitten me kääntyikin tämmöiseen niin tyrännomaisen hive-mindin jossain vaiheessa. Joo, mä vähän mietiskelenkin, kun mä katsoin sitä, että tää ei ollut ihan sitä metsän kanssa, mitä mä odotin lukevani, kun tätä lorea luin. Joo, alkuidea oli vähän semmoinen, että kaikki jos ihan maksimilla, tai alkuidea lähti vähän just meidän visuaalista ilmeestä, se ideasta, minkä mä lähdin tekemään, niin kuin teetkö, 2000-luvun alun Warhammer Modheimin tyylistä, tosi grimdarkia. Että se John Blanche artin tyylistä, missä me vähän lähdettiin tekemään tätä koko hommaa, ja kaikki olisi vähän niin kuin pahiksia. Et ei olisi hyviä armeija ollenkaan, kaikki olisi vaan niin pahoja. Kieltämättä, jos Loren pätkän lukee, niin ihan hirveästi hyviä tyyppejä tässä tarinassa piisaa. Joo, ja sitä näkee myös ylipäätään meidän artissa, mikä meillä on aika kuin tuommoista niin grimdarkia ja mustavalkoarttia, osittain meidän niin artin tekijänkin toimesta, mutta se meitäkin miellytti. Ja sitten just kansat on aika paljon, kun molemmat on Hammerin pelaajia, niin sitten Warhammerin maailmasta, Nelkkarista sekä tuolta Faba-puolelta, niin sieltä sitten lähtenyt kansojen ideat. Just on Wood Elfit yhtenä hyvänä esimerkkinä, että pienellä twistillä pelkästään melkein. Ja kaikki varmaan näkee, että käynyt Hammerin pelon ymmärtää, mistä keisarakunta on mieltä, että mistä referenssi on otettu sinne, kun Jumakeisari istuu valtaistuimella ja on useita poikia. Voin täysin myöntää, kiitos kaikille, jotka followas, niin kiitos suuresti. Voin myöntää, kun sitä Lorea luki ja katsoin, että keisari istuu kultaisella valtaistuimellaan ja silloin useita poikia, yksi näistä pojista tekee jotain hieman erilaista ja olin vähän sellainen, että hetkinen, tällaisena itsekin Warhammerin pelaajana oli vähän, että hetkinen. Joo, tässä vähän on poikkeuksellisen tutun kuuloista. Joo, siellä on sellaisia aika selviä viittauksia, mutta sitten siellä on myös sellaisia vähän enemmän piilossa olevia asioita, mitkä saattaa tulla sille jossain kohti. Joo, ehkä vielä kansoista sen verran voisi. Meillä on idea, että me on tämän tavallaan niin kuin, me on perusfantasiatrouppi. Eli haltit on kaikki hyviä, koska ne on aina hyviksi kaikissa fantasiassa. Me lähdettiin kääntämään sitä, entäs ne olisikin vain pahoja. Ja sitten, mitä örkit niin on fantasiassa, on tyhmiä ja raakasmaisia. Lähti kääntämään vaan, että me ei ole ihan fiksua porukkaa, nyt ne on vaan niin esi-isän palvojia. Että vähän varastaa vähän kääpiöitä ideologialle örkeille. Eli kaiken kanssa lähti kääntämään jotenkin vähän niin kuin sitä twistaamaan se perusfantasiatroupia, mikä löytyy sieltä taustalta. Joo, siis siellä oli todella paljon niin kuin hienoa settiä, mitä mä luin, ja siis se on ilo lukea Loresta. Enää vaikka yhteen kansaan spesifikisti. Kertokaa meille vähän vaikka just niin kuin nimenomaan, kun me nyt vähän judgattiin tuosta Hive Mind-meininkiä tuosta metsäkansasta, niin metsäkansa, niin kuin, millaista sillä olisi olla ja miten te haluaisitte, että se olisi? Ehkä mä haluaisin nähdä semmoisen, että se idea taustalla on tämmöinen, tai mitä onko läpi vielä missään, ehkä mä vähän hintattu siinä, idea on tämmöinen suuri metsä, mikä haluaa vaan kasvaa ja kasvaa. Se imee niin tämmöisiä eri ihmisiä halutaan sen osaksi sitä kansaa, ja ne tuottaa vähän niin kuin sen tahtoa. Ja jos on metsä, mikä yrittää koko ajan valata kaikkea. Mä haluaisin nähdä, että jos tulet metsän kanssa poffaamaan, se olisi vähän niin kuin semmoinen, voi itse päättää, kuinka syvää sä oot sen kultissa, tai niin kuin tässä Firemindissa, kuinka paljon sä oot sen metsän kaltainen. Ja meidän NPC tulee olemaan aika lähellä niin kuin puuta jo, että se on yhden haltijan puun hybridi. Joo, että sellaista niin kuin, että se metsä alkaa niin kuin kasvamaan sinusta ulos ja tulet pikkuhiljaa enemmän ja enemmän osaksi metsää, niin että jos sitä saa siihen omaan pukuun jollain tavalla sisällytettyä, niin se on aina hieno asia. Joo, siis toi on ideana aivan mahtava, mun täytyy myöntää, että mä mietiskelin sitä hetken, mutta mä totesin, että mun tie on valittu aika laajalla tämän ulkonäön takia, että toi Pohjoismaiden raakalaiset oli aika, tai no,
tämä kyseinen meidän rakas barbaarikansa täällä näin. Se oli... Haluaisitteko te kertoa meidän vähän rakkaista paidattamista, hieman ehkä teräsbetoni kävi fiilis mielessäni kansasta vähän lisää? Siis Pohjois-Raakas on ehkä meidän kaikkein niin törkein varkaus, jos ihan suoraan. Ei mennä kertoa GVlle tässä, että me teet ikinä tämmöistä. On, niin kuin, on ottaa 4 muinaista jumalaa, tämmöisiä ihme barbaari, mitkä tekee ihonmerkkejä. Että on ehkä suoraan sen varkaus, mikä me tehtiin tähän. Pientä mutatoitumista. Ja... Kyllä. Etään pohjoisessa kylmällä alueella, missä vähän ryöstellään porukkaa. Ehkä metsästä keräilijät, ei maata pahemmin viljellä siellä. Haetaan jumalien tämmöistä niin kuin jumalten voimaa, jumalten kunnioitusta. Että tämmöinen aika törkeä varkaus ihan suoraan sanoa, että tämä vietin GVltä, että tässä ei oikein mitään puolustella enää. Mä haluan tässä osasyy on myös se, että meidän toi barbaari äänenpeessä ja olette pulkkaa joku 10 kuukautta hommaa varten. Se oli pakko antaa, että jos voit mennä ilman paitaa sinne, jos käyt noin paljon penkkaamassa, niin voit olla ilman paitaa siellä, että jos haluaa, niin sit saa flexaa. Kieltämättä joka ikinen kansalainen, joka haluaa hengailla sotahuudossa ilman, tai torassa, korjaan tästä sotahuudon kanssa, torassa haluaa hengailla, niin tämähän antaa hirveän hyvän mahdollisuuden olla ilman paitaa, kun monethan meistä käyttää ikävästi jotain kamaa sotahuudossa, panssareita tai jotain vastaavaa. Nyt voi olla barbaaria käyttää olla ilman paitaa tyytyväisenä. Joo, se oli kans silleen, että se on vähän, että pystyy tulemaan aika pienellä effortilla siihen kanssa, että heittää vaan suurimman osa kletjuista pois ja lähtee boffaamaan. Ja sitten jos on sellainen, että haluaa vaan tulla törkästi suoritusboffaamaan, niin barbaarihan se on. Siellä on. Housepakkoa sitten. Joo, host pitää. Joo, siellä on, se on hyvä. Se mainittiin siellä erikseen, että host ja lannevaate pitää vähintään olla. Mennäänpä sitten vaikka seuraavaan. Just mainitsit että vähän tuosta vihernahoista. Toi vihernahat on semmoinen kansa, joka on ollut joskus Fabassa käsitykseni mukaan. Jalonen voi tarkentaa, jos olen väärässä. Kyllä, ja vihernahat saattoivat ehkä viedä viimeisen tapahtuman voitoja. En nyt muista tarkalleen, murrettiinko viimeinen sinetti vai tehtiinkö siellä jotain muuta, mutta voitto tuli. Haluaisitteko te kertoa vähän vihernahoista, kun niillä on nyt se, että ne on nyt Legacy-armeija, vaikka ne ei olisi tarkoituksella Legacy-armeija? Joo, että on tämmöinen unofficial armeija tietysti. Niin. Se nyt on vähän sellainen niin kuin, örkit on helppo ja hieno armeija tehdä sinänsä, että se on melkein auto-include, plus sitten kun Fabasta kuulee just tarinoita siitä hiisitankista ja tällaista, niin totta kai me haluttiin, että oli se pieni mahdollisuus, että joku tekee sen, ja nyt sellainen on tulossa, joten olemme erittäin tyytyväisiä. Onko tulossa hiisitankki? Herran jestas. Joo, tästä on tällainen pieni spoileri. Niin, disclaimer, todennäköisesti. Älkää kertokaa kellekään, kaikki nyt pitäkää tää salassa, sellainen hiisitankki saattaa olla tulossa. Mutta joo, vihernaikset oli enemmän tämmöinen, just örkit on aika generic fantasia-rotu, että aina on niin örkkejä tai tämmöisiä kumppaneita. Mekin halutaan tehdä se pienet twistejä sinne, että ne ei ole semmoisia niin barbaareja, vaan ihan normaali kansa, mikä vaan niin palveisiisiä. Sillä on huono tuuri, että kun on tämmöinen kesäkunta on vaan levittäytynyt ja aina vähän niin nurkkaan ne. Että ne ei ole semmoisia geneerisiä barbaareja, pahoja örkkejä, vaan semmoisia kuin tavallaan ei halua tämmöistä, mutta ei voi muutakaan, kun on vaan niin nurkkaan ajettuna. Sä haluat tehdä myös tämä, että ei ole semmoisia perus shamainen barba-örkkejä, vaan ne on vahva esiisien tämmöistä kunnioitusta, mitä yleensä näkyy niin jossain muissa fantasy-roissa, esimerkiksi kääpiöissä. Me vietiin vähän niin kääpiltä pois, annettiin örkkejä tässä meidän tapahtumassa. Joo, että heillä on sellainen niin kuin alkava sivilisaation kukoistus, mutta se on hyvin örkkimäinen, että siellä hyvä argumentti saattaa olla turpaanlyönti, että se ei välttämättä ole pelkästään väkivaltaa. Se miksi lyödään turpaa, sen takia se on vaan, koska se kulttuuri vaan on tämän kaltainen. Että se ei, ole niin ei väkivallan takia, vaan sen takia, että se yhteiskunta on vaan tämän kaltainen. Tässä on minulla on pointti, miksi lyön sinua. En lyö sinua vain huvin vuoksi. Kyllä, juurikin näin. Se on, ainakin se on poikkeaa hyvin paljon stereotyyppisistä örkeistä, jotka vaan hakkaa toisiaan kuin hullut tuolla vaan konsanaan. Ja mä haluan just välttää tämmöisiä yleisimpiä kliseitä, että örkit on vaan vihreitä barbaareja. Joo, te olette mennyt hyvin siinä. Siis siellä oli se hiisi-akatemiallisuus oli aika mielenkiintoinen lukasu siellä, niin mennään vaikka seuraavaksi tuohon viimeiseen, ennen kuin päästään näihin kahteen seuraavaan.
Mikä ihme mä muuta unohdin? Kalman kansa. Joo, Kalman kansa, pahoittelen. Nyt oli jostain syystä iski ihan täysin lukkoa aivot. Joo, Kalman kansa. Se on myös tämmöinen ehkä niinku... Alunperinhän tämän piti olla sen, muistan mitä alunperin tämän Design Force oli rockbändi ja bänderit. Alunperin piti olla vampyyriä, mitkä niinku on semmoisia rockitähtiä. Se on tämmöisiä bänderiä, mitkä yrittää saada itselleen niinku sitä ikuista elämää. Mutta tästä mentiin vähän sivuun, vähän ehkä normaalimpaan fantasiatrouppiin. Se on vaan epäkuuleton kaikkia niinku porukka, mikä vaan nostuu vaan niinku maasta tai taistelemaan puolesta. Tai se porukka, mikä hengaa vampyyrin luona, koska vampyyrit on siistejä ja voi antaa asioita. Joo, ja yksi syy oli myös tälle armeijalle, että meidän ydinjärjestäjätiimissä on kumminkin yksi oikean elämän vampyyri, eli veljeni, niin ei tarvinnut sitten alkaa miettiä, että tarviiko hankkia jonkinnäköistä eri puvustusta, kun siltä löytyy jo valmis puku suoraan kaapista. Täytyy myöntää, että kun katsoin hieman sitä yhtä AI-generoitua kuvaa tuolla, että tässä on tietyn näköistä ulkonäöä yhtä tiettyä henkilöä kohtaan, että mahtaakohan siellä olla NPC:nä esimerkiksi kyseinen herrasmies. Ehkä. AI-pro pitäisi olla, että Roope, jos se olisi niin kuin Chad. Olisiko se AI-pro? Mutta totta kai hän on täysin Chad, niin kuin valmiiksi jo. Herra jästäs. Vähän lisää sen pisti niin. Lisää, niin kuin. Joo, sitten mennään näihin kahteen, joilla on enemmän connectionia toisiinsa loressa. Eli aloitetaan nyt noista keisarikunnasta ensimmäisenä vaikka, joka on pukeutunut tuttuihin väriin osalle teistä. Kyllä. Sama väri on aika monta vuotta pidettyä päällä, mutta keisarikunta on taas jälleen kerran tämmöinen, että ei minä kertoa GV-lakimiehille, mutta vähän vietin teiltä, eikä ihan vähänkään. Joo, ja nämä kaksi kansaa ehkä enemmän kytköksissä kanssa toisiinsa kuin muut, että siellä on, jos lukee loreja ja tietää boffaushistoriaa, niin siellä saattaa niistä väreistäkin ymmärtää jotain. Pieniä vinkkejä ja semmoisia muista tapahtuneita. Lämmitti sydäntä oikein paljon lukea tuollaista tällaisena vanhana lore 10 vuotta boffanneena miehenä. Lämmitti oikein suuresti lukea jotain tällaista. Joo, että se on ollut vähän sellainen, että mitä ei ole kerrottu suoraan silleen missään, että se on jätetty pikkasen ehkä sinne pimentoon, vaikka se nyt onkin tietyissä asioissa aika suoraan sellaisia isoja vihjeitä annettu. Ylipäätään keisarikunta oli ehkä enemmän tämmöinen niin kuin klassinen decaying empire, että niin ennen ollut mahtava, mutta on vaan niin on devolvoitunut ajan myötä. Just ne kun on Empire of Man, että niin on Jumala keisari, ja sitten on kaikki tämmöinen vahva inkvisitio. Se ei tää vaan Jumalan pelossa isosti täällä. Eikä ole jatkuvia sotia luonnollisesti, koska sota ei koskaan muutu, eikä lopu. War never changes. War never stops. Fapassa on vaan, niin kuin, on vain sota. Ja jokainen fantasiamaailma tarvitsee yhden geneerisen human faktionin. Olisihan se väärin ilman sitä. Jep. Mennäänpäs tuohon meidän, ehkä kaikkeen mitä sä nyt sanois, ehkä vaikeampaa selittää ja samaan aikaan mielenkiintoisempaa factionin kaikkien muiden, eli toi noi kirotut komppania, vai se kyseinen viimeinen factioni täällä. Joo, siis tähän lähti alun perin siitä, että tajuttiin, että kun tehdään tämmöinen Fantasy-tapahtuma, entä jos porukka tulee sitten teletappeina? Mitä me sitten tehdään? Miten me kirjoitetaan lore, että tulee jotain teletappeja tai jotain anime-tyyppejä? Miten me kirjoitetaan tämä lore? Entä me tehdään tämmöinen factioni? Tapahtuman nimi oli aika nopeasti olisi rajamailla, että jos yksi faction, mihin kaikki niin muisteluista tyypit voisi laittaa hyvä lore-syyllä. Ja tämä on yksi alkuperäinen syy, miksi me tehtiin tämä factioni. Että on vähän semmoinen, että tänne saa mennä, jos ei sovi mihinkään muuhun, jos haluat tehdä jotain siisteen kuin itse. Tämä on vähän semmoinen niin kuin catch them all faction, että niin kuin, se oli se alkuperäinen idea. Ja sitten myöhemmin tästä tietysti pienen kommentosopojan kautta, ne pieniä vinkkejä värin kautta, mikä tämä niin kuin alun perin on ollut tämä. Eli tämmöinen niin kuin vastavoima, kapitalismi-factioni tänne meidän maailmaan, mikä on myös tarinassa ollut sillä paikassa jumissa kauan aikaa. Sen takia on vähän tämmöinen erikoinen mutatoitunut. Ideana on, siis toihan on äärimmäisen helppoa ja hyvä, kun ne saa kaikki sinne samaan factioniin. Silleen peliteknisessäkin mielessä on silleen, että okei, no tuolla on teletappeja, ne on varmaankin tonne noin. Okei, tuolla kävelee Power Rangers, ne on varmaan tuolta noin. Tuolla on taikatytöt, ne saattaa olla sieltä kans. Että niinku, tässä on semmoinen helppo, että niitä ei ole ripoteltu sinne sun tänne.
Mites onko jotain semmoisia hienoja joukkueita, jotka oli ilmoittautunut jo tähän kirjoittuun komppaniaan, mitä uskallat tässä kohtaa sanoa? No kyllä ne taikatytöt siellä aika isona tiiminä on, että siellä on tulossa kyllä hemaisevia asuja ainakin. Ja sitten no ehkä tähänkin pieni disclaimer, niin teletappeja saattaa esiintyä kentällä tänäkin vuonna tai tässäkin tapahtumassa. Me saatiin epäselvä sähköpostiviesti, mikä näytti vähän uhkauksen, mutta ei se ehkä ollutkaan sitä, että se on teletappi vähis siinä, mutta ehkä näette jotain sitten lauantaina. No niin. Kysytään vähän noita eroja. Teillä on jokaisella kansalla on eri buffit, niin kuin, ja nämä nyt vähän hipasee tätä lorea, niin minkälaiset buffit osalla kansoista on? Olettaen, että täällä on nyt vaikka, sanotaan joku kuuntelemassa, joka ei ole vielä lukenut kaikkea sitä, mitä löytyy. Millaisia buffeja eri kansoilla on? Ja minkälaisia negatiivisia mahdollisuuksia esimerkiksi? Joo, mä alun perin lähdettiin tekemään, että mä ollut kaikille buffeja, kaikille niin negatiivisia. Se on vähän tylsä, jos joku menettää jotain, siitä tulee tähän kansaan. Me käytiin vain näiden buffien puolelle. Ja ne lähdettiin rakentamaan aika hyvin tämän kansan identiteetin mukaan. Eli metsän välillä, kun on metsähallinto, niin sai enemmän nuolia ottaa tapahtumaan alusta lähtien. Vihernahoilla enemmän heittokeita, koska mä ajattelin, että ei tykkää heittää asioita, kun on örkkejä. Kalman kansalla oli myös sitä hauskaa, että jos on osa Otman zombi, niin kiinnostaa sinua, että se jalka löydään alta pois, ei ole. Eli ne saa niin perässä ignorataa, että sitä jalka menee. Mutta seuraava lyönti kyllä ottaa taas pois pelistä. Se on ehkä tämä temaattinen idea, että zombia pitää lyödä päähän tai monta kertaa käteen, että se oikeasti kuolee siitä. Että se on vähän kuin sen taustalla. Ja se kesällä me tehtiin muistaakseni että ne saa alennusta kaupasta, kun se on vähän kauppaa käyvä alueen suurin factioni. Se on niiden niin erikoissääntö. Ja sitten kirjoitulle komppanialle, mitäs millä laittiin? Ne saa sen ekstra haavaliinan, koska ne on oppinut siellä karuissa olosuhteissa surkeilla parantamaan itseään vähän paremmin kuin muut. Kyllä joo, se oli se, että kun on ollut niin kauan jumissa täällä paikassa, oppinut selviämään pienelle kamalla mikä on. Ja raaka-aisella annettiin vaan tämä teepaita shave niin sanotusti, että jos sulla on se pelkkää nahkaa, siitä saa yhden panssaripisteen, että voi olla semmoinen omalle se kunan barapari siellä, huittaa 2 käden miekalla ilon paitaa siellä. Täytyy myöntää, että se oli lämmitti kovasti, että sai tietää, että ne voi jättääkin paidan pois, ja sitä oikeasti hyötyäkin jopa, herra jestas. Tässä ei suoraan negatiivinen sulle, se on pieni hyöty. Se on oikein lämmintä, että niin kuin nois on vaan positiivisia treittejä, eikä niin kuin negatiivisia. Että kaikista on jotain hyötyä, ja se on tosi semmoinen kiva asia lukea. Sä vähän mainitsit tuosta kaupasta. Mitäs sellainen kauppa on? Tuolla noin. Joo, voidaan tässä ehkä paljastaa, että meidän olisi ehkä meidän pelisiäinen ekonomia. Eli se on kultarahoja kierrossa, mitä voi saada omalta NPC:stä tekemään questeja heille, tai skenaariopalkintoja voi saada niitä. Se rahaa voisi käyttää tänne meidän kauppaan, eikä me sillä avautuu jossain vaiheessa lauantai-päivä, että tämmöinen yhden NPC:n mittävä kauppiaspeikko on siellä, tämmöinen kunnon libertaari-kauppiaspeikko siellä, mikä niin hänen kanssaan voi yrittää neuvotella eri parempia diilejä. Siis kaupasta pystyy ostamaan lisää nuolia, lisää heittokeihäitä, eikä semmoinen tieto kaikille jousiampujille, että jos tapahtuma ottakaa enemmän nuolia mukaan, te voitte ostaa niitä käyttöoikeuden tapahtuman aikana. Erittäin hyvä asia sanoa. Joo, sama myös heittokeihät, voitte ottaa 10 mukaan, että saatte, jos ottaa ahkeraan, voitte saada kaikki käyttöön suuntaan loppuun mennessä. Okei, se on myös, joo, kerro vaan. Se on äärimmäisen hyvä just tommoset asiat mainita tässä. Joo, se tulee vielä tuohon, tulee saapumisinfopostaus ja siihen tulee aikataulut sun muut, niin siihen pistetään myös tällaisia mainintoja vielä, että mitä kannattaa ottaa huomioon. Osaisitteko te arvioida suurin, en mä tietenkään nyt sano, että tunnilleen tai päivälleen, mutta osaatteko sanoa suurin piirtein, milloin semmoinen postaus olisi odotettavissa? Kyllä me se tuossa alkuviikosta koitetaan saada ulos, että se on nyt aika hyvin kirjoiteltu, mutta siinä on vielä pari asiaa, mitkä pitää varmistaa ja hioa loppuun asti. No niin, okei. Se on äärimmäisen hyvä. Sitten että sekin tulee, tietää vaan niin kuin vähän odottaa, milloin tuollainenkin postaus tulee. Ja kauppa on sen verran mainostaa, että sillä on myös tämmöisiä eeppisiä poffausreliikkejä. Herra jestas, onko siellä mahdollisesti legendaarinen taikamiekkakin mahdollisesti? Saattaa ehkä olla taikamiekka. Oh my god! Te osaatte täysin hieroa boffaajien sydämiä tuolla. Kyllä. Joo, siellä on kaikennäköistä niin kuin oikeasti peliteknillisesti hyödyllistä, mutta sitten siellä on myös kaikennäköistä hassuttelutavaraa ollaan suunniteltuna sinne, että voi oikeasti tulla pitämään hauskaa. Ja se varmaan taitaa olla tämän tapahtuman tavoite, eikö ookin, kun
mä haluaisin tietää, mihin teidän tavoite tässä tapahtumalla on nimenomaan, mutta se varmaan on osasti myös hauskanpito. Joo, se oli ihan niin kuin se pääasiallinen tavoite, että kun on ollut tässä nyt useamman vuoden silleen, että ei ole paljon muuta kuin kilpailullisia tapahtumia, hiidenkirnu alkoi paikkaa sitä aika hyvin, ja itse sieltä nyt otinkin jonkin verran vaikutteita myös tähänkin tapahtumaan, niin kyllä se niin kuin hauskanpito on puuttunut ainakin omasta mielestä niin kuin tapahtumista tässä nyt muutaman vuoden sisällä, niin sitä paikkaa täyttämään ajateltiin. Mä voisin nähdä Toran myös semmoisen kevään skenen juhlana, että ne voi tulla pitämään hauskaa, kun ei, täällä ei ole joukkueessa niin kuin sohussa, vaan kaikki jakot eri kanssa, että yhteistä juhlaa, että meillä on hyvä iltaohjelma. Se voi hyvin viettää aikaa, pitää hauskaa, että vähän kevään päätöstapahtuma. Kesäinen päätöstapahtuma. Joo. Ja sitten kanssa, että pääsee vähän, kun yksilö ilmoittaudutaan ja vähän sinne kansaan, mihin itse haluaa, niin sitten pääsee tapaamaan myös ihmisiä eri joukkueista siinä kansan sisällä, mitä nyt ei välttämättä esimerkiksi sohussa ehtisi tapaamaan. Että vähän sekoitetaan pakkaa. Se on noi välithän on eri joukkueiden välillä, toi sotahuuto niin setting just, esimerkiksi tällä Boffercastillekin on iso asia tuoda ihmisiä yhteen, just eri joukkueista, koska osa joukkueista on tosi, että me ollaan meidän joukkue ja me mennään aina yhdessä. Niin tällainen tapahtuma saattaa olla just hyvä esimerkki semmoiselle, joka on aina mennyt, vaikka käytetään nyt vaikka esimerkkiä, nyt vaikka mennyt aina Perkelessä tai Imperiumissa tai jossain vastaavassa. Nyt se on silleen, että no hei, mä haluan silti olla nyt haltija. Ja mä liityn tuonne metsän kanssa, vaikka mun joukko ei mene sinne. Ja sitten mä joudun tutustumaan niihin, jotka on siinä armeijassa, tai tässä kansassa. Niin toihan on äärimmäisen hyvä tapa niin kuin tutustua just ihmiseen. Joo. Joo, itsekin se oli kans itselleni vähän samanlainen, että kun oli pitkään 13 komppaniassa Savossa, niin eipä sieltä paljon muihin tutustunut, mutta sitten tässä nyt Raadon nylki, että mukana kun hyvin monesta joukkueesta on porukkaa, niin sitten tullut tutustuttua ihan erilaisiin ihmisiin ja ollut oikein hauskaa, niin vähän sellaista fiilistä kanssa tähän tapahtumaan. Se on myös yksi syy, miksi meillä ei ole sitä joukkoilmoittamassa ollenkaan, että pitää yksinä ilmoittautua. Vähän hajottaa porukkaa sinnekin suoralla, että... Jep. Sehän on oikein toimivaa ja tuossa päädäänkin vähän niin kysymykseen. Mistä joukkueista te olette? Mä tiedän, että te olette, mä tiedän itse, mistä te olette, mutta mitkä teidän taustat on tähän joukkuelaakiin? Joo, no varmaan ehkä sitä FOFAS-historiaa. Mä itse olin 2012. Silloin oli vielä kuolariveissä, sitten me oltiin 13-18 oltiin, minä olin 3. komppaniassa, sen jälkeen oltu Savossa sitten tähän päivään asti. Hyvin tämmöistä savoista meininkiä on ollut, että ei hirveästi sieltä lähdetty minnekään. Eipä siinä mitään paha ole. Joo, itsellä melkein sama, että aloitin 13 ja 13 komppaniassa siihen asti, kunnes yhdistettiin sitten Kuolen kanssa Savoksi. Ja sitten, sohun ulkopuolella jo pari vuotta ollut Raadon nylkiä, mutta nyt sitten myös sotahuudossa Raadon nylkiänä. Ja ihan sillä ryhmäidentiteetillä menen tästä eteenpäin. Joo. Että ex-savolainen. Sanotaan näin, kummatkin teistä joukkueista pärjäsi äärimmäisen hyvin sotahuudossa, että tuli 2. ja 4. sijaa. Varsinkin Raadon nylkiä, kun siihen ei moni uusi joukkue yllä. Tai uusi sotahuuto ensikertalainen joukkue. Joo, eipä sitä kyllä lähdetty hakemaankaan, mutta ihan mukava yllätys. Sehän on, mikään ei ole parempaa kuin vaan yllättyä positiivisesti. Yep. Lähdetään tätä nyt vähän taklaamaan teidän vähän legasua tähän tapahtumaan on, että kun tämä on hyvin samankaltainen kuin Faba. Joten te ette kumpikaan ole ollut Fabassa. Teidän niin onko teillä ihmisiä, jotka on ollut Fabassa mukana tässä tiimissä? On joo. Joo, taitaa olla ydintiimistä melkeinpä kaikki muut paitsi me. Joo. Et siellä on kyllä niin kuin tietoa ja kokemusta on noista vanhoista tapahtumista on meillä tiimissä mukana hyvinkin paljon. Okei. Jalonen, sä olet Fabasta paljon tietoisempi kuin minä, kun minä sattumoisin olen aloittanut tämän tapahtuman jälkeen. Että haluaisitko esittää Fabasta hieman informaatiota ja kysymyksiä?
Joo, voidaan käydä noita. Mä luulen, että voitaisiin tähän kohtaan kyllä, ennen kuin siirrytään vähän vertailemaan tätä tapahtumaa tuohon Fabaan, niin mä voisin kysyä pari kysymystä, mitä tuolla chatissa on tullut. Anna palaa vaan. Niin ihan satunnaisessa järjestyksessä. No, otetaan tuosta alusta lähtien. Eli nimimerkillä Pakko Petrata on kysytty, että monta velhoa on tulossa tapahtumaan. Velho taitaa olla, kerrotaanko sitä vielä edes? No sanotaanko näin, että me ajateltiin, että niitä tulisi ehkä 10-15, mutta niitä tuli aika paljon enemmän. Okei. Okei, eli tietenkään ei tietysti puristaa mitään, mitä ette voi sanoa. Joo. Ja voitko kertoa, että hautan kertoa sitä tässä kysymyksessä. Sanotaan, että velokoulun vuosiluokka on aika täynnä. Okei. Piti palkkaa lisäopettajakin niille velokoulun sitä varten. Oho, herra jestas. Tuutori oppilaista. Kyllä. Joo. Sitten tää on itse asiassa tullut Laserilta pari kysymystä. Niin miksi tapahtuman nimeksi päätyi Tora, jos ja kun ajattelitte järjestää seuraavan Faban? Ettekö halunneet ryöstää trademarkattua tapahtumaketjua? Tässä on ehkä vähän se, että tavallaan kun tämä niinku Faballa aikana olisi oma tekijätiiminsä, ei haluttu mennä niinku heidän apajilleen, että se oma Faba on heidän tapahtumansa, ei ole ikinä käyty siellä, ja ketään sen tekijätiimin tekemässä sitä, ei haluttu ottaa niinku sitä legacyä, mikä ei ole meidän. Et me tehdään tämmöistä ihan omaa tapahtumaa. Se Faba henkinen häntä on, mutta ei haluttu niinku viedä heiltä mitään, että heidän oma tapahtumansa ousu aikoina, että kun tämä ei mitenkään liity siihen, että on vaan tämmöinen Fantasia Pop-tapahtuma. Joo. Joo, se on erittäinkin selvä. Sitten tämä toinen Laserin kysymys, että onko lauantaina iltana tiedossa mutapainia? ei meidän toimesta, mutta ei sitäkään välttämättä. Että... Joo, hän saa itse järjestää, jos haluaa, emme kiellä. No niin, Halminen sai luvan järjestää mutapainia. Oho. Kun host pysyy alas mutapainissakin, niin sitä... Joo, ei sitä alas noita vanukaspainia, mistä olen kuullut. Joo, pari vielä. Useammankin kerran, erikin tapahtumissa. Joo. Pari kysymystä löytyy vielä. Sitten seuraava on tämmöinen kuin Rumi Luntti, joka kysyy, että milloin julkaistaan Lorea selittävä TikTok-tanssi? Ei ikinä. Mä se meemi tästä on kyllä, voitte kyllä katsoa sen, mikä se on hyvä. Ja sitten vielä Sharilan 23 kysyy, että mitä muuta Torassa voi tehdä kuin taistella ja kerätä massia? Torassahan meillä on velhoinen, voi käyttää questa, voi käydä opiskelemassa velhokoulussa. Meillä on myös questeja on tuolla NMP:stä voi käydä suorittamassa. Ja meillä on myös ehkä yksi ART-metys tulossa vielä. Että voi sitäkin tehdä tässä tapahtuma-aikana. Tästä päästäänkin seuraavaan mielenkiintoisen aiheeseen. Tuosta luitte tosi pitkän pätkän, luin teidän heittomerkeissä lupauksista. Oli, että te olette maininneet, että teillä on paljon erilaisia skeenoja sotahuudosta poiketen, niin kuin yksilötehtäviä ja vastaavaa. Minkälaisia ne, ei tarvitse kaikkea kertoa, mutta antakaa meille jotain vähän niin kuin teette pientä perspektiiviä, mitähän tämä saattaisi niin kuin oikeasti materialisoitua ja mitä tämä tarkoittaa niin kuin oikeasti. No sanotaan näin, että on esim. Skenaarioita, missä on useampi objektiivi samaan aikaan. Useampi eri tavoite, mitä voi tehdä samalla kertaa eri ihmiset, jotka kaikki vaikuttavat kumminkin sitten skenaarion lopputulokseen. Ja näitä ei minun mielestä ainakaan sohussa ole paljon, että yleensä sohussa on yksi tavoite, mitä tavoitellaan. Tässäkin sohu osoitti äärimmäisen paljon, kuinka sekin saattaa olla joskus liikaa. Meillä on myös ehkä enemmän kaksiosaisia, että pitää tapahtua asia A ennen kuin tapahtuu asia B. Että vähän myös meidän on myös pidempiä kuin keskivertossa skenaario. Että jatkuu paljon pidemmälle nämä meidän taistelut. Joo. Ja sitten on myös joitain sellaisia, mitä pystyisi sotahuudossa näkemään, mutta niihinkin on aina keksitty joku pien lisätwisti, että se ei ole ihan sellaista vaniljaskenaarioa, mitä pääsee muualla taistelemaan, että kaikkeen on jotain pientä mukavaa lisää laitettuna sitten. Okei. Ja sitten meillä on mettää, mitä meillä on usein pari vuotta ollut, meillä on metsäkin tarjolla, että tämäkin on suuri tämmöinen. No niin, siellä voi olla muutamat taistelijat erinäisistä joukkueista, ehkä kenties Rutosta, jotka ovat nyt riemuissaan siitä, että on metsää tarjolla. Se olisi ollutkin heti seuraava, että onko metsää. Mutta
hyvä, että tietää, että metsä onhan sitäkin kiva välillä sinne mennä matsaamaan ainakin poistuakseen sieltä, jos ei mitään muuta. Ja tämmöisen valtavan kentän jälkeen, mitä tuolla sotahuudossa on metsä paljon mielenkiintoisempi taistelukenttä kuin saattaa olla valtava iso avoin kenttä. On taahan se erilaisia haasteita siellä, varsinkin tällaisessa tapahtumassa, kun meillä on haltijoita, joiden Hive Mind-metsä, niin tuntuisi tosi oudolta olla menemättä metsään. Joo, ehkä vielä skenuista, nämä skenaariot on meillä koettelemus nimellä, että on kaikki vähän niin kuin meillä on jotain, mitä on voinut olla sohussakin, mutta aina on twistiä, se on vaan semmoisia, mitkä tavallaan ei voi toimia sotahuudossa, koska niin paljon porukkaa on siellä, että semmoisia skenuja on, mitä ei sohussa voi pelauttaa. Ja semmoinen teaser on, uskon, että meillä on yksi kerran, mikä on kaikkein paras Bofferscreen, mikä on ikinä pelattu missään tapahtumassa, missä minä olen ollut meillä tulossa. Uskon, että tämä tulee olemaan aivan erinomainen skenaario, tämä meidän numero 16 vai 15. Mutta näette sitten sunnuntaina, mikä se on. Herranjestas, täällä on kunnon tiisaamista jo. Herranjestas, pitäkää kaikki mielessä. Skenaario 15 tai 16. Tai numero ei muista, yksi hyvä skenu ainakin, yksi vähintään hyvä. Ottakaa tämä lupaus ylös. Eli listasta löytyy ainakin yksi hyvä skenaario. Yksi hyvä skenu on luvattu. Tähdetään tosi korkealle. Kyllä. Joo, ja ainakin yksi sellainen niin kuin skeneen hyväksi sellainen palvelus tehdään myös yhdessä skenaariossa. Mä nyt haluan silti kysyä, kun tuolla näkyy chatissa pelottavia ideoita. Kyseessähän siis toivon mukaan ei ole 4 tunnin riski tai 2 tunnin siltatyöntö siinä eeppisenä skenaariona. Ei myönnetä, ei kielletä. Herranjestas! Herranjestas, pelottavia asioita tapahtuu täällä näin. Kyllä. Mutta joo, siis onhan se mielenkiintoista nähdä, jos te onnistuu. Siis toi on, mä sanon näin, se kuulostaa tosi isolta lupaukselta niin kuin tehdä paljon asioita samaan aikaan kentällä. Varsinkin kun tämä sotahuuto osoitti just, että saattoskenaariokin saattaa välillä olla liian monimutkainen. Niin kuin, tai okei, ei ole saattoskenaario, blippupiste joskus saattaa olla liian monimutkainen. Niin, 8 tunnin riski, jos on samaan aikaan siltatyöntö, olisi kyllä aika bold skenaario matsata. Mutta joo, siis mä haluan kovasti just se, että te onnistutte tässä ja tälleen, mutta se on hyvien isoa lupauksia saada tämmöinen onnistumaan. Joo, no sanotaanko tälle, että muun muassa minulla oli paljon monimutkaisempaa skenaarioideaa, mitä nyt loppujen lopuksi tuli. Et meillä oli pari järjen ääntä, muun muassa Mikke ja Anni kieltämässä sitten näitä tiettyjä skenaarioideoita. Et siellä on, vaikka on monta eri tavoitetta samaan aikaan, niin ne on kumminkin niin kuin itsessään hyvin yksinkertaisia, että sen pitäisi mennä aika helposti. Okei, no sehän yleiseen tämmöisen informaatio-ongelmaan me on yritetty korjata se, että me annetaan kaikille meidän NPCille on tiedossa kaikki skenaariot, ja kaikki NPCt on radioyhteyden kanssa meihin. Okei. Se on erittäin hyvä tiedonkuljetus, että kaikkien pitäisi aina tietää, mitä on tapahtumassa. Okei, se on äärimmäisen hyvä, kun se ei ollut aina joka ikisessä sotahuudossa tähän mennessä toteutunut aina hirveän hyvin. Joo, yksi sellainen, millä tätä varmistettiin, oli, että me tehdään koko järjestäjätiimille skenaariovihko, missä on jokainen skenaario selitys aivan alusta loppuun. Niin heiltä pystyy sitten kysymään. Joo. Okay. Alright, se kyllä auttaa huomattavasti tällaisessa asiassa. Nyt kun päästiin vähän tähän teidän tiimiin, just Anni ja Mikki, kuinka paljon on tässä kyseisessä järjestystiimissä porukkaa? No riippuu, ketä kaikkia siihen laskee, että alun perin meitä oli 5, että me 2, Anni, Mikke, Roope, ja sitten siitä alettiin laajentamaan, että sitten on Kapu, yksi Savo-regmentin jäsenistä, niin on meidän... On kaikki niin nettihommat meille. Joo, se tekee nettisivut ja sitten pyörittelee myös vähän arttia meille. Taidetta meille, ja sitten NPC-tähän meillä on nytten 9 tällä hetkellä, kun ottaa lisää sinne. 9 NPC:tä, ja sitten no sit siihen EA ja tuo järjestyksen valvonta. Joo, siis nakkiapinoiden päänakkiapina on yhden henkilön nimi tällä hetkellä listassa. Ja sitten siihen jonkinnäköistä noita iltaohjelman juttuja, että he hoitavat sitten niitä asioita. Ollaan menty kohtuullisen pienellä kyllä
tiimillä, kun vertaa vaikka muihin tapahtumiin, onko meillä alle 20, että ketkä saa aina kaiken ilmaiseksi meiltä, että me ollaan mennyt pienellä tiimillä ihan budjettisyistä, että Okei, siis sehän on tosissaan ikävä keissi on, että ne ikävästi on henkilökunta yleensä vaatii, että niille annetaan jotain siitä hyvästä, että ne tulee paikalle tekemään asioita jotain. Se on epämukava puoli, mikä me huomattiin Jalosen kanssa 21 ja 22 vuonna sotahuuton järjestäessä, että herran jestas, nehän vaatii, että ne saa ilmaisen sotahuudon, herran jestas! Meillä onneksi on ollut, että ahneet kehtaakin. Niin. Haluaa ruokaakin, joku paikka missä nukkua. Niin. Herran jestas, hirveät vaatimuksia. Kyllä. Mutta siitä on ollut kyllä erittäin tyytyväinen, että melkein kaikki, keneltä on kysynyt jotain apua, että pystytkö hoitamaan jotain pikkunakkeja, joko ennen tapahtumaa tai tapahtuman aikana, niin ovat sanoneet, että joo, pystyn, ja eivät vaadi yhtään mitään. Että Niko hyvänä esimerkkinä, niin kysyin, että pystyykö esim. Tulla tonne liikenteen ohjaukseen, niin sanoin, että joo, ehdottomasti. Sanoin, että et saa mitään. Joo, ihan sama. Tulen silti. Että yhden vinkin, et kannattaa vaatia, että voisit saada asioita. No siis sehän on just se, että se on tosi kiva, kun saa ihmisiä niin kuin tulemaan niin kuin just silleen rakkaudesta tähän lajiin vastaavaan niin kuin MVP äärimmäisen suuresti, että tulee tapahtumaan halua auttaa, halua, että se tapahtuma onnistuu nimenomaan. Et just mäkin haluan mainita, että tämä on uskomattoman ihanaa kuulla, kun on just kuullut itse Fabasta legendoi, niin kuin, tiedätkö, yli 10 vuoden ajan. Ja sitten kuulla, että tällainen tapahtuma on tulossa, niin ilo on myöntää, täytyy sanoa, että tämä olisi tapahtuma, niin ensimmäistä kertaa oli sellainen, niin kuin, että tonne mennään, niin täällä on semmoinen etulyöntiasema Hiidenkirnuun verrattuna, että sinne ei kestä ihan helvetin kauan ajaa. Niin. Joo, sijainti on kyllä aika kriittinen, että on tuossa Keski-Suomesta, voisi olla aika optimaalinen sijainti jopa, että ollaan vähän Jyväskylän apua, että ei ole PK:ssa joka hirveän pitkää matkaa sinne. Joo, siis se on äärimmäisen optimaalisella sijainnilla kun tutkimme juuri ne. Jalonen, onko se tullut yleisöstä mielenkiintoisia kysymyksiä, mitä sä haluaisit kysyä? Nyt ei ole hirveästi tullut, mutta aika loppujen lopuksi tärkeä. No. Joku 98 kysyy, tai toteaa, että odottaa innolla Toraa, ja kysyy, että onko siellä 24H EA paikalla? Joo, meillä on EA-päivystys koko tapahtumaa. Erittäin hyvä. Tämmöisen kysymyksen mäkin oli saanut asiasta. Joo, erittäin hyvä, että on. Sen jälkeen vähän ruvetaan me ollaan nyt päästy siihen, niin voidaan vähän nuolla iltaohjelma-osioa. Te olette mainostit, että haluaisitte iltaohjelmaa, ja me en tiedä, onko tullut mainoksia tai ei vastaavaa, niin kuin, että onko tullut ihmisiä, jotka on silleen, että hei, mä haluan tulla järjestämään nimenomaan sitä vanukaspainia sinne, niin. Mutta mä oletan, että teillä on ehkä jotain omaa iltaa. Ainakin se juhlaillallinen oli suuri, mitä te mainostitte. Joo. Sen verran voisi ehkä kertoa iltaa, mitä meillä on niin nyt tiedossa, että meillä on siellä tämä pidot, eli juhlaillallinen. Pidetään tämmöisen ihan erillisessä tilassa tämmöinen niin pidot halukkaille. Tai meillä on myös taverna siellä, missä on live-musiikkia soittaa. Tavernassa voi ostaa jotain pientä pudottavaa rahaa vastaan. Ottakaa käteistä sitä varten. Sitten on tämä iltaohjelman alueella on myös ehkä yksi hiisidisko erässä tankissa. Ehkä. Herra jestas. Sitten meillä on vielä tämmöinen, ehkä jos on käynyt Puolan tai Savon Morteleira, tämmöinen kesämieskilpailu, myös tällainen kesän fantasien kilpailu, vetää eräät Mikke ja Hannu, pitää tämmöisen erittäin hauskan kisailun illan myötä. Ja kaiken tämän jälkeen meillä on vielä avautunut tämmöinen saunamaailma, eli meillä on aika paljon saunoja, 2 savusauna, normisauna, paljon aukeaa siellä sitten, missä voisi loppuiltaa viettää. Eikä hyvin tämmöinen yhteisölle ilta on luvassa, että pitäisi kyllä ihan tekemisen riittää sinne. Mä kysyn yhden, koska mä vähän jäin epäselväksi itse ilmoittautuessa, että onko saunat, kuuluuko ne pitoihin vai onko ne vaan pitojen ulkopuolella? Kaikille kuuluu. Joo, se oli siinä peräkkäin, niin mä olin vähän epäselvä itse asiasta. Että. Joo, eli saunat on kaikille auki, että sinne pääsee ihan ilman hinnalla sisään saunomaan. No niin, menkää saunomaan ihmiset. Saunoimaan ja paljon, menkää ihmiset sinne, niin ne on vaivalla palkalla sinne hankittu. Kuulinko sanan paljon? Kyllä, meillä on paljon, myös paljon siellä. Mikä paljon? Näette Mä tiedän, mistä mut löytää sinä iltana. Jos alatte tavata Boffercastin juontajan Jalosen, hänet löytää paljosta koko tapahtuman ajan. Boffercast suoraan paljusta, olisiko mitään? versio kyllä. Jaha, no niin, ruvetaan tekemään. Se on hyvä tietää, että toka episodi on Battle Stream. Yeah. Ollaan menty suoraan syvään päätyyn näin odotellessa tietynlaisia sivuja sitten Boffercastista myöhemmin.
Mä kysyn nyt tätä nyt seuraavan kysymyksen. Tapahtumassa, kun painitsit tuon Goblin tankin, tämä nyt ei varsinaisesti sivuu sitä aihetta, mutta tämä on lähellä sitä. Noin hirviöt, mitä te olette maininnut, miten niiden on tarkoitus toimia, ja onko meillä tiedossa vähän millaisia niitä on, muun muassa mitä on löytynyt Bofferista Discordista mainoksesta? Joo, ne hirveitä meillä on tiedossa, että on tankki ja on tää squeaky. Mä en tiedä, mikä on sen mammutin tilanne. Sitä mä en ole kuullut. No siihen varmaan pystyy herra Jalonen itse No vastaamaan. minä pystyn itse siihen vastaamaan, että mammutti on rakenteilla. No niin. Mä toivon, että mä saan sen valmiiksi tapahtuman varten. Mulla tuli hirveät suorituspainot, kun mä näin sen squeakin kuvan. Joo, pakko sanoa, että Walterin kanssa on paha lähteä kilpailemaan. Hän on kuitenkin ammattimainen rakentaja. Että oltiin siis erittäin vaikuttuneita ja iloisia, kun hän oli tehnyt tuolla se. Miten nämä toimii taistelukentällä? No, yhdessä olet semmoisella idealla, että Sweet menee tämän pääporukan mukana, että jos tuolla häviää, Sweet ympärillä häviää Goblin, että Sweet jähtää myös vetää samalla. Että se ei ole mikään tämmöinen tuhoutumaton ride-bossi, vaan enemmän tämmöinen tunnelmallinen niin kuin maskotti, eikä niinkään tämmöinen, että powerplay-amaisilla ei pääse kyllä tekemään, että No, että se on vaan yksinkertaisesti semmoinen niin kuin hieno elementti lisää niin kuin taistelutilannetta hyvin. Joo, eli kuulostaa ihan siltä, että se toimii sitten erittäin samalla tavalla kuin aikanaan Fabassa, että esimerkiksi Peikko taisteli niin kauan kuin Goblinit oli ympärillä, ja sitten kun Goblinit kuoli ympäriltä, niin se masentui ja lähti metsään. Joo, joo, että Mikke on ollut tässä näin silleen niin kuin kokemuksen syvä rintaääni, että se on just kertonut, kuinka ne on toiminut siellä Fabassa, ja vähän samalla periaatteella mennään mekin tässä. Se on ihan hyvä tapa hoitaa ne hirviöt. Mutta se on just hyvä tietää just toi, no hirviöt on just semmoinen, kun katoin sitä Squidia, mä olin silleen, että mitenköhän vastaan on tarkoitus tulla tappelemaan varsinaisesti. Mä olin että jos mä menen lyömään miekalla, tekeekö se silleen, että se katsoo mua tuimasti ja tappaa mut siihen paikkaan, että saan tietää, syö sun miekan. Luultavasti näin tulee käymään, että tietää vähän miten taistella vastaan. Mutta samaan aikaan tunnelmaa luomassa ja tälleen. Toivotaan, että Jalonen saa mammutin valmiiksi. Joo, pidetään sormet ristissä. Kyllä, Battle Royale vaan sinne. Kyllä. Joo. Niin moni on luvannut tulla silittämään mammuttia, että kyllä se täytyy sinne rakentaa. Jos ei mammutti valmistu, menkää siltämään jalosta. No, tämä on sallittua sitten siinä tapauksessa. Karvan määrä pitäisi ainakin olla sama. Hei, tässähän on hyvä. Jos et tuo mammuttia, niin sitten me tehdään sinne iltaohjelmaan häkkiä, sitten sinut pistetään sinne siliteltäväksi. No niin, tää on selvä. Petting suu vaan, niin kuin se on. Eräs käärmekin voi olla silttävän sitten. Herra jästäs. Seksuaalinen saalis tai demonikäärme ehkä. Hei. Nyt alkaa mennä vähän kuuloseksi. Sitten päätetäänkin, voidaan nyt kun me ollaan tässä vähän sen oltu aiheen laajalla, tapahtuma taitaa olla K15, eikä olekin? Joo. Kyllä. Joo. Se on, katsottiinko, sitä ei varsinaisesti mainittu missään, mutta mä oletin, että tämä on sotahuuto kaltainen tapahtuma, tämä on K15. Kun Boffauksessa on K18kin tapahtumia, niin just, että kumpi tämä sattuu itse olemaan. Joo, me mietittiin alun perin K18-tapahtumaa, koska on ilmeisesti Fabat olleet aika kosteita tapahtumia niin sanotusti. Näin mutta kertoo. Joo, mutta koska järjestämme kumminkin liiton nimen alla, niin sitten se ei edes ollut kauhean hyvä niin kuin ulkonäkö, että järjestetään K18, kun kaikki muut tapahtumat on K15. Ja ei meillä nyt silleen tavoitteena olekaan, että ne olisi niin kuin kunnon ryyppybileet, vaan se, että sinne tulee pitämään kaikin tavoin hauskaa. Niin sen takia sitten K15 riittää meidän mielestä. Eli juodaan vastuullisesti, pidetään housut jalassa. Jep, juuri tämä. Äärimmäisen hyvä motto tässä tapahtumaan. Jep. Tässä välissä nyt tuli yksi kysymys taas chatin puolelta. Anna palaa. Halmin on erittäin aktiivinen. Tuleeko tapahtumaan hold tai stop huuto? Ja käydäänkö se alkubriefissä läpi? Meillä tulee alkubriefissä, missä käydään läpi. Varmaan käytetään molempia, kun se ei tule mitään kantaa, mutta se varmaan holdi tulee olemaan niin kuin se yleisempi huuto siellä. Me nähtiin vähän suusta, että miten tämä meni, että holdi oli paljon parempi. Joo, että siis sotahuutosäännöllä mennään hyvin pääasiallisesti, että sitten on ne meidän omat erikoissäännöt, mitkä käydään tietenkin läpi. Mutta sitten varmaan molemmat
molemmat on käytössä, mutta Holdihan se tuntuu olevan paljon parempi huuto. Niin saavat käyttää kumpaa haluavat. Joo, mehän ollaankin juuri tässä lajissa tosi paljon siinä, että nähtiin toi stop ja hold ja kaikki menee polvelle, että mitä eroja näillä on ja ehkä se vaan, siitä itse turha ottaa kantaa vielä itse, kun tämä kysymys on vielä mietinnän alla, mutta näyttäisi vähän siltä, että hold ehkä saattaa olla parempi. Ja se on hyvä, että ainakin teillä on molemmat käytössä, jos ei vaan, niin kuin, ettei pelkästään ainakaan stop. Joo, ei meillä pelkästään. Itse on niin hold gang till I die, mutta ryn sääntö on... Oikeita ajatusmaailmaa. Kyllä, että on niin kuin, me käytän molempia, kun mä käytän sääntöjä. Käytän molempia, mutta voidaan puhua myöhemmin, kumpi on parempi näistä, mutta se ehkä ottaa meidän päättävissä turvaamajärjestäjät, kumpi on parempi näistä. Valitettavasti se on se taitaa mennä tuonne meitä suurempien ihmisten päätettäväksi ja toivottavasti he kuuntelevat tai meitä täällä vähän alemmalla tasolla kuuntelemassa, että hei, se hold on kyllä parempi. Mutta no, tämä päästikin tuosta, kun mainitsit tuosta alkubriefistä, se varmaan tulee, mikä on teidän aikataulu niin kuin suurin piirtein tapahtumaan? Ympäripyöreä, siis ei tarvitse, mä en vaadi, että nyt kerrotte, että 7.30 noustaan ylös ja 9 ollaan ensimmäisessä kenussa, vaan... Hyvin samankaltainen kuin sotahuudossa. Muistaakseni, otinkohan pohjan tämän vuoden vai viime vuoden sotahuudosta? Eli sunnuntaina pitää nousta samaan aikaan kuin lauantaina. Herra jästäs! Sunnuntaina on puoli tuntia myöhästytty. Joo, sunnuntaita on pikkasen myöhäisemmäksi pistetty, mutta ei nyt älyttömästi. Okei, tämähän sotahuuto oli ensimmäinen varmaan 10 vuoteen, jossa noustiin lauantaina ja sunnuntaina samaan aikaan. Joo, siihen ei sentään ihan lähetty, koska itsekin olen hyvin aamuuninen. Joo, ja voin rehellisesti myöntää, että onhan se vaikeampi sotahuutolaisia saada hereille sunnuntai-aamuna kuin lauantai-aamuna. Että tähän saattaa olla erinäisiä syitä. Joo, pääkipu saattaa vaikuttaa negatiivisesti sunnuntai heräämissaavutukseen, mutta meillä ylipäätään on kyllä tämmöinen, että hyvin sotahuun tapaisesti, että lounastauko on se puolen päivän maissa. Tarkka aika en muista. Lopetan jossain 6 maissa varmaan, tai ennen 6 päättyy sitten taistelut. Sunnuntaina taistellaan samanlainen setti, mutta vähän lyhyempinä molemmista päistä, että ei ihan 6 vedetä vaan, koska meillä on ollut 4 loppuissa vai 3, en muista. Joo, jossain siinä kohti. Myöhään iltapäivästä loppuun taistelut, ja on sitten loppubriefit. Okei, eli on se hyvin sotahuutomainen rakenne, mikä on todettu kyllä äärimmäisen hyväksi tässä niin kuin useammien tapahtumien varrella 20 vuoden aikana. Te mainitsitte, kun teillähän on eri sääntöjä, jotkut eri säännöt on niin kuin boffaukseen niin kuin nähden noista. Me mennään velhoihin tämän jälkeen, mutta annetaan tuosta säännöistä. Mitkä isot erot on sotahuutosääntöihin tähän sääntöihin verrattuna? No varmaan suuri yksittäinen on toi meidän asesääntö, miten me ollaan muokuttaneet asesääntöjä. Eli me ollaan kielletty, niin kuin, että jousiampuja ei saa käyttää käsikilpiä. Me ollaan rajattu aseiden maksimittaa 3,5 metriin, eli ei ihan sotahuutolainen kehäs on niin meidän laiton. Me ollaan rajoittu myös projektiilien määrää. Eli jousiampuja aloittaa 15, heittokehäs me aloittaa 3. Määrää voisi myöhemmin kasvattaa, mutta missä me lähdetään. Ja se ehkä isoin, mikä mulla on annettu, mulla on lupa tehdä vähän niin kuin sotahuutolaittomia aseita, jos ne on siistejä ja turvallisia, eikä powerplayn mielessä. Eli kun me tiedetään, että sotahuudon aseet voi jossain vaiheessa olla aika rajoittavia, että kaikkea siistejä ei voi tehdä. Mä tarvitsen tässä optio vähän tehdä tämmöisiä fantasimpia versioita, jos haluaa tehdä. Kunhan ne on niin kuin turvallisia, eli niitä ei tehty powerplayn mielessä, että ei tehdä mitään kaksiteräistä miekkaa, millä voi instakin lapporukkaa, sinne se 2 terää, vaan tehtiin joku siisti muu ase, mikä on sohussa kielletty. Se on meidän saadettu, että se on siisti, ei sen takia, että se on erittäin hyvä kentällä. Joo, vähän rule of cool meiningillä, sama kuin panssareissa, että ei aleta silleen niin kuin puolesta millistä tai välttämättä ihan millistäkään nillittämään, että jos näyttää hienolta, niin se on ihan ok. Joo, työntömittaa ei tapahtumaan tuoda. Että... Joo, se on kielletty aseistus siellä. Ja sakramit. Pitää Eloni jättää ne himaan valitettavasti. Mä oon pahoillamme. Meidän suunnitelma tehdä työntömitta-aseet nyt bännättiin valitettavasti. Kyllä. Joo. Ja ehkä suurempia vielä on se meidän toi metallijokeripiste, mikä me annettiin näille. Joo, se on. Siitä vähän on puhuttukin, mutta haluaisitko sanoa sen omin sanoin vielä, mitä se tarkalleen meinaa? Joo, tätä Leevoisa otetaan sun käsiä ollut tää. Joo, eli siis
metallipanssareista saa yhden jokeripisteen koko kehon alueelle, ja se toimii siellä, missä sinulla on metallipanssaria. Eli jos sulla on vaikka metallibrazeri kädessä ja metallikypärä, niin saat yhden jokeripisteen. Ja että jos tulee yksi osuma päähän, niin se vie sen jokeripisteen, ja sen jälkeen ne toimii täysin normaalisti. Okei. Ja syynä tälle on siis se, että kun me tiedetään, että eihän metallia nyt ensin soussa kannata käyttää, kun se halutaan optimoida, kun se painaa aika paljon, se ei mitään muuta hyötyä. Me haluttiin tähän vähän antaa niin joku syy laittaa metallia päälle, muuksi, että se on siistin näköistä. Tarvittiin vähän tämmöistä pientä porkkana metallipanssarin käyttäjille. Ja toivotaan, että porukka pistää niin paljon metallia päälle, koska jos näyttää niin hienommalle, kun se on tämä meidän savoinen nahkasohva, niin on se pleitti ehkä vähän niin siistimän näköinen kuin se meidän nahkapanssari. Vähän siistimän näköinen, herra jestas nyt. Siis... Tämä on virallinen kanta asiasta. Että... Joo. Toihan on vähän samantyylinen kuin Fabassakin aikana oli, kun siellä oli tämä käytössä tämmöinen panssaripistepuuli, ja yllättäen metallipanssarista sai enemmän pisteitä kuin nahkapanssarista. Joo. Harkittiin myös tätä puulia aikoina. Muistaakseni breastplateista ja täysmetallikypärästä sai 3 pistettä. Joo, ja tässä yhtenä isona äänenä, kuka halusi ajaa tätä metallipanssareiden buffaamista, oli Roba, ja hän ehdotti muun muassa juurikin tätä panssaripuulia, mutta me todettiin, että se menee vähän liian monimutkaiseksi, mutta oltiin kumminkin samaa mieltä, että jotain kivaa pientä pitäisi saada metallipanssareille. Siellä se mun ja Jalosen pomona tänä vuonna ollutkin levittämässä metallipanssareiden ilosanomaa. Ja onhan siis metallipanssarit, niitä ei valitettavasti näe lajissa niin paljon. Ainoa mitä näkee tosi paljon varmaan on vielä yleisin, on chainmail. Mutta sekin on kieltämättä vähän jostain kumman syystä siirtymässä pikkasen sivuun nahkoharniskan alta. Miksi en osaa sanoa, isot ihmiset kuvittelee, mä luulen, että siinä on vaan väärin käsityksiä, että ajatellaan, että chainmail vaan sattuu olemaan painavampi, vaikka se on kaikki kiinni siitä, miten ison chainmailin sä ostat. Mutta se on taas mun omaa henkilökohtaista pahaa mieltä tässä siitä nähdä, kun molempi harniskaa vähenee ja tulee tilalle nahkadivaanisohvia ja kaiken näköisiä muita, mitä tulee henkisesti paha mieli. Mutta joo, siis panssari, se onkin just, että kun toi Fabas oli nimenomaan toi panssaripuuli, että te ette kuitenkaan itse päätyneet siihen ratkaisuun, vaan otti tämän jokeripisteen, josta puhuttiin muun muassa Discordissakin. Joo, mä luulen, että se on ehkä se, että me ei haluta, että aika laskea, että nyt on 200 pistettä, mä yritin 3 kertaa päähän, 1 nuo tullut. Mä on 8 jäljellä, ja samaan aikaan äilyssä 3 kertaa päähän, tullut 5. Me ei haluta ehkä milloin semmoista, että poffataan vaan mietitään vähemmän, että paljon on panssaripuusi jäljellä. Ja myöskin se voi olla aika epähauska, jos on tulee sellainen panssarimörkkä, millä on joku 15 pistettä, ja se pitää muuttaa ihan urakalla, että se kuolee. Se ei ehkä välttämättä ole semmoinen ihan niin kuin hauskaa suoraan sanottuna, jos pitää hakata tähän jäähän törkeitä määrä, että se kuolee pois siitä. Kieltämättä se saattaa kohtaa johonkin Julius Caesar-kohtauksia, missä 10 ihmistä puukottaa yhtä kaveria hengiltä ja toivoo, että se nyt kuolisi. Se olisi tavallaan siistiä, että 10 koppina puukottaa tätä ritaaria, mutta... Oishan se siistiä, mutta miten toimivaa se sitten loppupeleissä on vähän. No mutta toisaalta kieltääkö kukaan tekemästä niin? Niin, ihan voi tehdä vaikka huivuiksi kuitenkin. Kyllä, kuulee nopeasti vaan se... Voi olla, että sitä puukotellaan märkää länttiä aika paljon nopeammin. Seuraavaksi, nyt säännöt on suht tutut. Nyt me päästään tähän, mikä poikkeaa isosta syystä. No oikein toistaiseksi ei ole sotahuudossa vielä ilmaantunut. Velhot. Mitä velhot on ja miksi ne on ja mikä niiden säännöt on? Ja Joo, eli tämä velhot-idea lähti siitä, että on poffaajia, jotka ei välttämättä ihan hirveästi tykkää sitä melee-kombatista. Eikä meillä on aika paljon jousiampuja tämmöisiä, jotka ei halua olla siinä mähisemässä ihan linjan keskellä. Mä oon tehdä heille tämmöinen vähän muuta tapaus, jos tapahtumassa ei halukkaan olla siellä taistelemassa. Ja kun ne nerfatiivia jousia aika pahasti, jousien määrää, että se ei välttämättä et voi olla, jos on päätämään jousiampuja. Mä oon tehdä tämmöinen vähän toinen tapaus, jos tapahtumassa jos ei ole vaikka se olisi ollut haavurina. Tässä vähän niin kuin vastaava rooli. Se luotiin tämä taikurin tai maagin velhon samaan, mikä ikinä onkaan, tämä hahmoluokka. Me rajattiin niiltä pois, että saa käyttää 1 käden asetta ja taikasauvaa on tämä. Eikä se on aika heikkoja tämmöisessä normaalissa taistelussa. Ja sitten heillä on tämmöisiä loitsuja.
Oliko vielä niin, että 110 taisi olla senttimetrin rajana yhden aseen pituus? Kyllä. Joo, otettiin se suoraan sohu säännöistä, että se oli hyvä sellainen rajauspointti. Jotta ei kukaan keksi tuoda mitään semmoista yhden käden keihästä, mikä on joku 3,5 metriä pitkä, ja sitä on tehty jostain, niin ei ole optio tämmöiselle niin kuin, tämän asian optimoimiselle. Ja se velhot on semmoisia, että he voivat kertoa meille, että tässäkin tulee vielä tiedot tarkalleen, miten tämä homma toimii. Yritetään vastata kaikkiin tyhmiin ei-tyhmiin kysymyksiin asiasta. Mutta velhot tulee, annetaan tämmöistä taikarulla, mikä pitää lukea. Eikö pitää vaan lukea semmoinen X määrä sanoja, ja sitten tehdä tämä loitsu. Ja 5 loitsua, mitkä on alussa, on esitelty. Kuten varmaan huomaatte, ne on aika heikkoja loitsuja. Että siellä ei tule mitään niin kuin fireballia, sä et voi tehdä vahinkoa vastustajan millään loitsulla. Eli tämä meidän maailma on vähän parantajan tyylinen luokka. Että siellä voi parantaa kaverin, voi antaa itselleen vähän panssaria, se voi tehdä manaseidan tai voi puhua kuolleille. Haluatteko te mainita, mitä nämä ensimmäiset 5 loitsua on? Kun ne niitä sit varmasti näkee tapahtumassa kaikkiin eniten, ainakin alkuun. Kyllä, eli meillä on ensimmäiset 5 loitsua. Ensimmäinen on kuolleelle puhuminen. Eli voit siis kysellä kuolleilta kysymyksiä. Esimerkiksi on näet tyypit, hei, mihin sä kuulit, missä vastustaja on. Se voi kyllä informaatio tällä kuolleelle puhumisella. Tarkastaa, mitä muut oli siellä. Yksi on taikaseinä. Joo, tämä on, jos on käynyt joskus Nordic Equinoxissa Viron puolella, niin tämä on sieltä pöllitty aika suoraan Manaringus, mikä oli erittäin hauska meemi siellä käydessä. Mutta me nerfaattiin, että näitä ei voi chainaa yhteen. Eli näillä ei voi blokkaa mitään objektiveja. Eli tämä on tämmöinen niin alue, minkä velho luo itse ympärille, mistä kukaan ei voi liikkua. Se on niin tämmöinen niin pieni pallo, missä kukaan ei voi taistella, läpi ei voi ampua. Ja se velho ei voi vahingoittaa siellä, mutta velho myöskään ei voi tehdä mitään sen läpi. Että voi käyttää ehkä johonkin hyödyssä, jos haluaa. Lukitaan ihmiset bajamajaan. Esimerkkinä kyllä tämmöisiä niin pieniä pikkuprankkejä voi heittää sinne. Että. Sitten meillä on vielä tämmöinen panssarin parannus. Eli voit käydä parantamassa, niin jos kaverilta on mennyt vaikka chaini pois, voit käydä parantamassa chainin lukemaan, että mä oon loitsunut. Mutta tämä ei paljon jokeripistettä tämä loitsu. Okei, vaan panssari, mutta jokeripistettä. Joo. Sitten meillä vielä tähän päälle on tämmöinen perus rajanparta, mikä on käynnissä vähän niin kuin haavuri. Sama efekti käytössä. Parantaa rajan takaisin taistelua kuntoon. Se taikoille annettiin vielä yhtä, että voi tehdä oman panssari itselleen, eli voi taikoa vähän kuin taika-armuri itsensä päin, et saa yhden panssaripisteen tajottua itselle, että se pystyy vähän niin kuin taistelemaan, jos haluaa enemmän. Kuuluisa D&D:stä muun muassa Mage Armor. Kyllä. Juuri sieltä otettu idea. Eli taikuri ei enemmän tämmöinen kuin support class, että sä et tule kuulemaan mikään fireball tässä tapahtumassa. Ja myöskään jos tuutte tapahtumaan, sä et ole taikuri, sun ei tarvitse tietää, mitä ne muut tajat tekee. Taikuri kyllä kertoo, että nyt sun käsi on parannettu, nyt sun panssari on parannettu, nyt on parannettu. Joo, niin kuin, sun ei tarvitse tietää mitään taikurista, että haluat tietää niistä. Että ei ole mitään debuffeja, ne kaikki niin kuin omien buffaamista. Joo, mä mietiskelenkin, kun ne aluksi kuulosti, mä silleen mietin, että onkohan tää nyt semmonen keissi, että mä kävelen tuolla ilman paitaa tyytyväisenä, ja sitten tulee puskasta hyökkää joku goblini-taikuri ja heittää mua jollain fireballilla, ja sitten mä oon, okei. On hämmentynyt koko asiasta, mutta tällaista ei ainakaan pitäisi heti tapahtua. Ei missään vaiheessa tapahtua. Meillä ei yhtään loitsia, mikä vahingoittaa teitä. Ei ole yhtäkään, okei. Joo, meille siis kaikki säännöt suunniteltiin sillä periaatteella, että sun tarvii tietää ainoastaan itseäsi koskevat säännöt, että ei ole mitään sellaisia sääntöjä, mitkä vaikuttaa, niin kuin sinun säännöt vaikuttaisi muihin. Että ainoastaan kaikki säännöt vaikuttaa ainoastaan sinun itseesi, sun ei tarvitse tietää muiden sääntöjä. Toi on äärimmäisen hyvä lähtökohta lähteä liikkeelle. Varsinkin just tämmöisessä kuin taikuri, jos siellä on paljon juttuja ja saat vaan yhtäkkiä silleen ja kaveri tulee, että mä oon taikurissa, on nyt se käsi on parannettu, ok. Just idea on just se, että se on tosi leime, että joku heittää sinulta hernepussille, että huutaa fireball, että ei se ole hauskaa. Et sä halua kuulla tuommoisen missään buffasta. Ja päästiin, että mikään taika ei vahingoita. Ja kaikki on buffeja omalle puolelle, ja taikoja pitää itse tietää. Että jos tuut buffasta, ei tarvitse mitään mistä. Tiedät vaan omat sääntös. Jos olet varpa, tiedät vaan sen, että joku olisi rintaan kerran, ei ole paitaa päällä, et kuule vielä siihen. Mitään muuta ei tarvitse tietää. Että tässä ei tule mitään hirveä lukupakettia, että 20 sivun opas, miten toimet tapahtumaan. On sama, lue pojan riviä, tämä riittää sulle. Kaikki muu kyllä kerrotaan. Toihan on äärimmäisen hyvä lähtökohta lähteä liikkeelle.
Mä kysyn tässä vaiheessa vielä että mitkä on ollut isoimmat haasteet ja vaikeudet, millainen tällaisen tapahtuman järjestäminen luo? No, mä veikkaan, että se on meille molemmille ollut sosiaalisen median sisällön tuotto. Me kumpikaan ei oikeastaan somea käytä ja inhoamme sitä, niin tämä mainostaminen ja tekstin tuottaminen ja tällainen on ollut aika hankalaa, varsinkin itselleni. Joo, se toinen mikä on haastaa, aikataulujen pitäminen. Ne ei hyvin pitänyt meillä, että meillä oli suunnitelmia, miten meillä on kaikki valmiina jouluun mennessä, kaikki loret, kaikki tämmöistä. Se tuli maiskuussa ulkona. Että aikataulun pitäminen, toinen on se kävijöiden hankkiminen. Että se näytti aika pahalle aika pitkään, kun ei porukka ilmoittautunut. Se on aika paljon niin kuumotuksia, kun ei näkynytkään ilmassa nimiä, mutta sekin kyllä korjaan tässä lopussa, että päästiin hyvin meidän tavoitteen hyvin yli vielä siitä, että niin, paljon ilmoittautumintahan oli, taisi tulla alunperäisen ilmon jälkeen joku 180, eikö tullutkin? Että se on hyvin paljon, se on niin kuin käytännössä melkein 1/3 sotahuudon kansasta, tai Boffastasta, joka oli aktiivinen tässä sohussa. Joo, vähän reilu 180 on tällä hetkellä, ja niitä jälki-ilmapaikkoja on vielä pikkasen jäljellä. 15 on. 15? Joo, 15 voi tulla vielä. Okay. Eli kaikki, jotka siellä vielä miettii tulemista toraa, vielä on 15 paikkaa jäljellä, käyttäkää se äkkiä. Älkää kertoko kaverille, vaan käyttäkää se. No okei, ei, kyllä kertokaa kaikille vapaaehtoisille, ja niin kuin, me halutaan tällainen tapahtuma aivan täyteen. Niin, että se on mahdollisimman hauskaa järjestää paikan päällä. Joo, meillä onneksi oli nämä kokeneet sotahuutojärjestäjät Mikke ja Roope ja tällaiset, jotka sanovat, että ei tarvitse huolehtia, että boffat ilmoittautuu aina ihan viime tinkaan. Et se tapahtui meillekin. Et mitäköhän meillä varmaan puolet tuli silleen 2 viimeisen vuorokauden aikana ilmoittautumisista. Se oli kyllä tosi kiva, kun katsoo, että ne puuttuu 100 ihmistä. 4 päivää aikaa, ja sitten tästä ei tule mitään. Että ihan niin kuin äkkiä tekee meemää isä, että pakko nyt jotain tunkea someen, että kaikki ei ole käyttöön, että pakko spämmätä niin paljon. Mutta kyllä kaikki tuli sitten sieltä, että silleen tapahtumassa, en tiedä mikä on, niinku, tai muuten tuntuu mennyt aika helposti tähän mennessä. Jos tavaramäärä on se, mitä kaikkien pitää miettiä, mitä kaikkien pitää tuoda tapahtumaan paikalle, kuka se hoitaa. Että se on aika semmoinen kaos edelleen. Että pitää miettiä, että kuka tuo taijakiviä paikan päälle ja kuka tuo spraymaalia ja savukranaatteja. Kuka kaikki nämä ostaa. Tavarasirkus on varmaan tähän mennessä se pahin operaatio. Hetkinen, savukranaatteja, mitä siellä oikein, minkä vallan kovasti suunnitellaan? Pikku tiiseri heitti vähän. Herranjestas. Eikä semmoisia on, että ehkä meillä on savukranaatteja se ehkä. Herranjestas. Joo, siis... Ehkä ne savukranaatit on parempi vaihtoehto kuin ne räjähteet. Niin kuin Fapassa taisi olla jonkinnäköisiä räjähteitä. Voin tässä voisi ehkä kertoa, että meilläkin piti olla räjähteitä, mutta todettiin vaan, että tämä on ehkä vähän gamble, että... Saatettiin ehkä miettiä jonkinnäköisiä pyrotekniikoita, mutta jätettiin ne nyt sitten tältä kertaa vielä ainakin pois. EA on kauhuissaan, kun kuulee, että joo, meillä on semmoinen iso pyrotekninen mielessä, että mitä siinä saattaa vähän, jos pari ihmistä sokeutuu sitä virittää. Joo, siis kyllähän toi sosiaaliset mediat, näiden tapahtumien mainostaminen on tosi paljon sitä, että mainostetaan kaikkensa, että saataisiin ulos, ja toivottavasti ihmiset ilmoittautuisi vapaa hyvissä ajoin silleen. Sotahuudos 2021 oli aika, korona oli tausta, mutta viimeiseen asti kyllä kesti, että ihmiset ilmoittautui, ja siinä kyllä vähän jännitettiin, että tuleekohan tapahtumasta edes 300 ihmistä. Tänäkin vuonna muun muassa Savo ilmoittautui viimeisenä päivänä, ja monesti on Savon kautta 13 ilmot pistetty sisään silleen ehkä tuntia ennen sulkeutumista. Tätä on niin kuin pahin painainen järjestelmä. Meilläkin musta, miten me oltiin 50, niin meillä oli jossain niin yli viikko ennen. Mä olin valmis lopettaa, joo, eikä taiteessa koettelee, että voit vaan niin perutaan kaikki ja ota takkit ja tuon tappio, että tästä voi lopettaa, ei istu yhtään mitään, mutta kyllä saatiin vielä aika 20 kasaan siinä. Joo, siis sotahuuto on valitettavasti vaan on. Sotahuuto kansa herää aina siinä viime tingalla, että hei, 2 päivää aikaa, nyt on aika ilmoittautua. Joo, ja meilläkin oli se, että monet sanoivat, että olivat niinku keskittyneet just sotahuutoon, että eivät ole ehtineet miettiä yhtään toraa. Ja sitten oli vielä Ropeekon viikonloppu tuossa noin. Niin siellä tuli, ihmiset heräsi aika myöhään meilläkin.
Joo, siis Torossakin muistan jutelleni ihmisten kanssa, oli silleen, että ei ole mikähän seuraava boffaustapahtuma, ja itsekin sanoin ne pari kertaa, että hei, Torahan on seuraava, ja sitten ollaan silleen, että eikö Loirinuote ole seuraava, että ei, kun se oli just mainostettu samaan aikaan, mutta ei, kyllä tässä tapahtuman välissäkin on, että Joo. Ja Ropekon on just tommonen hyvä tapahtuma, että siellä vähän ihmiset heräilee just näihin, että tämä boffaus, sotahuuto ei ollutkaan niin kuin, että ei tarvitse vielä mennä talvihorrokselle odottamaan seuraavaa kuukausien sotahuutoa. On tosi rikas toi syksy, että on tapahtumia aika paljonkin. Joo, se on kyllä positiivinen. Mäkin muistan aikana, kun se aloitettiin, niin tuntui, oli paljon enemmän tapahtumaa. Oli Noxball aina ennen Sohua. Sohua oli aina joku tapahtuma. Noxball erittäin hyvä. Se oli aina parhaita poffaset kesä Noxballissa oli kyllä. Et se on paha, että tuntuu, että vähän karnu tapahtuma on pienentynyt. Että se on tapahtunut, mutta ei semmoisia massatapahtumia ei oikein ole vastahuuto. Joo, mutta nyt se näyttää taas muuttuvan vähän silleen, että on tulos, on niinku hiidenkirnu, on... Ja olihan siis Hornan kattila tuossa vuosia aikaisemmin, mutta sekin sitten vähän niinku... Pari kertaa siellä käytyä kyllä. Joo, se Hornan kattilakin sitten vähän niinku poistui, kun ei vaan löytynyt uusia järjestäjiä, ja se oli vähän taloudellisesti vähän riskaapeli tapahtuma järjestää, ja nythän on hiidenkirnu, ja sitten on tulossa just noita muitakin tapahtumia, joista ei hätää, kerrotaan myöhemmin lisää, niin, että nyt on kuitenkin Tora on sellainen kiva, kun se on tässä aika lähellä. Tuossahan yksi mainitsikin tuolla kommenteissa, että se on Nordicin kanssa samaan aikaan päällekkäin. Mä oletan, että tämä on ollut puhas vahinko. Joo, me ilmoitti kyllä ensin tapahtumaa, että ei meidän pussi. Joo, mä kuulin siis, kun viime vuonna kävin itse Nordicissa, niin kuulin siellä, että mahdollisesti samaan aikaan Eetu koitti siellä, Eetu on ollut siellä monta vuotta, ja oli vähän enemmän kytköksiä, niin hän koitti saada sitä silleen, että se olisi ollut viikkoa aikaisemmin. Heillä oli siis niin kuin 2 viikonloppua oli niin kuin harkinnassa, ja se ei sitten onnistunut, mikä oli kovin harmillista kaikkien osalta, koska itse olisin varmaan lähtenyt tänäkin vuonna Nordickiin itsekin, mutta ei nyt sitten sattunut. Että kun NT on hyvä yrkkää, että respect tästä, että lähdet koittaa. Ehkä ensi vuonna sitten. Ja tässä ajan kanssa oli myös se, että meillä oli pakko, niin kun, että kun tapahtuman paikka, missä me järjestetään, siellä on viikkoa aikaisemmin toi ralliajaista ohi. Eikä me ei hirveän viikonloppua ollut. Olisiko seuraava ollut Hämeen keskiaikamarkkinat, mikä olisi pystynyt meille. Meitä oli vähän kuin pakko tehdä tähän viikonloppuun. Joo, mutta tähän tiisasittekin tuossa kenties jotain, että ehkä ensi vuonna. Onko teillä mahdollisuus, ajatus, en nyt sano siis, kaikki ei nyt sidota vielä silleen, mutta teillä olisi kuitenkin pientä kiinnostus tehdä tästä ainakin ensi vuonna mahdollisesti. Siis vielähän tämä on kivaa. Vielä tämä on kivaa, mutta mä voin katsoa suuntaan uudestaan. Jos mä näen, että jos tätä ei ihan niin kuin me ihan penki alle, niin kyllä mä voisin näyttää tehdä ensi vuonna uudestaan. En lupaa mitään vielä, että voi tulee täysin psykoosia, haluan arehtaa ihan täysin käsiin. Sitten tulee ihan fiasko, mutta... Joo, kuten Anni meidän aikuisäänenä sanoi, niin katsokaa sitten sunnuntaina, mikä on fiilis. Mutta kuulostaa poikkeuksellisesti tutulta. Joo, että sitten, no, kyllä me siis mietittiin alusta asti, että tämä olisi ihan hauska tapahtuma, että jos tämä menee sillä tavalla, kun ollaan mietitty, että järkkäisi monena vuotena, että olisi pysyvä tapahtuma, mutta se on just se, että näkee sitten, miten menee loppupeleissä kokonaisuutena. Tämähän siinä tosi paljon on, että ei tiedä, miten tämmöiset projektit just onnistuu, että voi hyvin olla, että sitten sä teet sen ja sitten tämä oli tosi upeata ja kaikin tavoin kivaa ja ensi vuonna innoissaan järjestämään. Tai sitten just, että jotain menee silleen, että itsellä ei kaikki onnistu, mutta itsellä jää semmoinen vähän paha fiilis, että ei sitten itse vaan halua järjestää. Joo, että siinä on tiettyjä asioita, mitä ehkä haluamme muuttaa, jos lähdemme uudestaan järjestämään. Muun muassa se, että media vastaava olisi kiva saada, että meidän ei tarvitse sitä miettiä niin paljon. Joo. Mutta katsellaan sitä sitten paremmalla ajalla, kun se on erittäin mukava rooli olla olemassa, että joku ketään vastuussa, että olette itse kirjoittaa sitä kaikkea roinaa sinne. Joo. Se ei ole medialahjakas ihminen itsekään. Tai ei halua tehdä sitä, aika vastenmielistä tekemään niitä. Se on semmoisen pakkopullaa ja sen suojapostuksen vääntäminen. Paljon milloin mä kirjoitin Lorea sen monta sivua, kun teki suojapostauksia, että tuli paljon mielekkäämpää. Joo, tai suunnitelta jotain armeijan sääntöä, kun teki suojapostauksia.
onhan se paljon kivempi tehdä asioita, mitkä on siis muuta. Se täytyy myöntää, että mikä kuulostaa todella ironisesti tässä nyt, missä me ollaan nyt, niin että täytyy myöntää, että mainosten ja näiden kirjoittaminen ei ole hirveän hyvä, minkä takia näette, että Boffercast on äärimmäisen huonosti mainostettu, niin missä meillä on 2 mainosta Discordissa. Ja toinen laitettiin vaan sen takia, että koska se ei ollut selkeä, että muutokset oli pakollisia kertoa. Mutta siis, mä kysyn vielä tässä pari kysymystä. Ensimmäinen on toi, että mitä te tuutte tekemään paikan päällä livenä, ihan niin kuin itse henkilökohtaisesti? Mikä on teidän rooli siellä paikan päällä? Ihan puhtaasti järjestäjinä, että ollaan skenaariotoimitsijoita ja hoidetaan vähän kaiken näköistä. Ja sitten larppivaatteet päälle, että mä oon siellä pitämässä, katsomassa skenaarit pyörii oikein, ollaan välillä skenaari objektiivinen, välillä ollaan respa-pisteinä. Joo. No, sehän on just äärimmäisen. Joskus on järjestäjiä, jotka niin on itse mukana tosi paljon, ja sitten on järjestäjiä, jotka ei ole mukana itse tosi paljon niin kuin, kenttätoiminnassa tarkalleen. Mutta te olette niin spesifikisti just, että te olette kentän ulkopuolella, että te hoidatte niin kuin, näitä asioita paikan päällä. Mulla on myös kenttä, että ollaan myös, että on se, missä Leivi on toisen armeijan resurssipiste, minä on toisen armeijan resurssipisteenä. Okei. Että toimitaan ihan niin kuin tehdään se, että niin kuin, meillä on aika pieni tiimi tässä, että me on kuitenkin NP:stäkin NP:ssä-hommia, että mulla on vaan niin kuin, välillä ollaan resopisteenä ja välillä ollaan niin skenaaritoimitsijana ja katsoo, milloin objektiivi tulee suoritetuksi. Mä lähinnä meinaa, että kumpikaan teistä ei ole minkään kansan riveissä taistelemassa. Ei. Et 2017, kun järjestettiin sotahuuto, niin silloin olin töissä sekä taistelemassa kaikki, ja totesin, että tällä kertaa se ei ole mahdollista, vaikka kuinka haluaisin. Siinä on omat poikevat puolet, kun on järjestysroolissa. Et sit ei ehkä pääse matsaamaan näin paljon, mutta sitten on kuitenkin kiva nähdä, että kaikki muilla on hauskaa. Niin. Kysytään näin, onko vielä, tiedotteita on varmasti vielä matkalla jonkin verran, mutta onko niitä tiedossa vielä paljon semmosia, nyt mainitsin sen yhden tiedotteen, mikä on vielä tulossa, mutta onko semmosia tulossa vielä monta vai onko tämä vaan ainoa, mikä sieltä on vielä tulossa? 1 tai 2 on varmaan tehdä sen magia semmoinen vähän paremmin selittely, miten magihomma toimii. Jos meidän rehtori kirjoittaa semmoisen, se tulee viestiä, että tulee semmoinen saapumistiedote, että hei, kun saavutte, tulkaa tämän tien kautta ja tulkaa infon kautta, ja jos on mökki, niin tulkaa infon kautta ja ottakaa tämmöistä kamaa mukaan ja muistakaa nämä asiat. Okay. Yleistiedot tulee vielä. Okei. Jalonen, onko tullut yleisöltä kysymyksiä vai onko sinulle ilmentynyt kauniita rakkaita kysymyksiä? Nyt en ole hirveästi pongannut kyllä semmoisia suoria kysymyksiä chatista. Onko chatissa sitten vaan oltu legendaarisia, joita haluat kertoa? Siellä ollaan tosi legendaarisia oltu, pidetty keskustelu yllä. No sieltä tuli nyt saman tien sitten Rapolta kysymystä. Onko yöllä skenaarioita? Meillä on, yksi oli harkinnassa perjantai, lauantai yölle, mutta ei välttämättä saada sitä onnistumaan. Meillä piti olla yöpöffa skenaari alkuperäisessä suunnitelmissa, mutta... Mutta näyttää siltä, että ei ole. Joo. Kun se on suuri vaiva, ja kun ei tiedä kuinka moni se osallistuu. Ja meidän pitää proppaa aluetta valmiiksi lauantaita varten, jos on perjantaina. Että saataisiin vähän niin kuin sutkea niitä muroja. Joo. Ja toinen tommoinen kysymys, mikä nyt ei ole chatin puolelta, vaan ihan meiltäni. Tai no, Petralta käytännössä. Miten teidän tapahtumassa palkitaanko parhaiden pukeutuneita? Palkitaan. Herra jestas. Eli meillä ei niinku, no meillä on varmaan joku tämmöinen NS-voittajan palkinto, jollekin voittajalla armeijalle, mutta meidän pääpainopalkinto on niinku pukeutumiselle. Me palkitaan niinku joka armeijan parhaiten pukeutunut. Ja varmaan yksi myös tämmöinen niinku tapahtuman parhaiten pukeutunut. Okei. Minkälaisia muita palkintoja on tiedossa? Jos te vaan haluatte tiisaa niitä jo. No, mitä me voidaan sanoa tässä asiassa tässä? Ehkä me sanotaan, että niinku palkintoja on kyllä tarjolla. Niin, sanotaan erinäistä asioista. Joo, hengestä. Ei niinku tavallaan, että täällä meillä, niitä kilpistä meillä ei täällä ole, että tämä on ehkä elementässä yksi suorittamista ja niinku palkitaan jostain muusta kuin siitä, että on tosi kova poffaa. Eli emme tule näkemään ryhmäturnaus yksilösuoritusta tässä kyseisessä tapahtumassa. Kyllä se saa suorittaa yksilönä, mutta se ei mitenkään palkita sua siitä, että sä oot tosi kova poffaa. Joo, et siis kisoja ja turnauksia saataan nähdä iltaohjelmassa, mutta ne eivät välttämättä ole sitten boffauspainotteisia. Okei.
Noin. Onko vielä asioita, joita haluatte selkeyttää tai jotain vastaavaa, mitä te haluatte sotahuuto- tai boffauskansan tietävän? Ehkä vähän semmoinen, voisi sanoa, että mikä on Toran henki. Mitä se henkilö kannattaisi tulla. Se on niin kuin, että on rentoa, hauskanpitoa, missä kuitenkin boffataan. Tämä on ehkä vähän epäisesti, onko tämä larppi, niin tämä ei ole larppi, että ei keksi mitään omaa hahmoa teille. Musta haluatte tehdä jotain tämmöistä larppihommaa, että voitte kyllä tehdä se, ei olla estämässä. Että on tämmöinen fantasy-henkinen boffaustapahtuma, että siellä niin boffataan, vähän niin kuin boffataan hassuhattu päässä, vähän erilaisilla säännöillä. Jätetään ne tryhard-housut sekä ne kolmiraitahousut kotiin ja pidetään hauskaa, ei oteta asioita liian vakavasti. Ja sitten kaikki tietää, että sillä voi olla sääntö, mikä kaveri ei kuolekaan ihan ekaan lyönti, niin se vaan niin annetaan olla, että lyödään uudestaan, että jos olisi kuolee, että ei niin semmoista, ei niin huudella ketään kuoliaaksi siellä, kun tällä porukalla saattaa olla jotain erikoissääntöjä, niin saattaa olla jotain armeijasääntöjä tai taikoja päin, mitkä pitää olla pidempään hengissä, että ei niin kuin, ota ihan chillisti vaan siellä, että ei ota huutelemaan porukalle, pidetään vaan hauskaa, pidetään yhdessä hauskaa siellä, että tämä on semmoinen niin loppukesän boffausjuhla tapahtuma. On tämmöinen hyvässä hengessä ja nimenomaan Peli-ilo-tapahtuma. Peli-ilota herran, josta siinähän oli oikea sana käytettynä. Mä haluan vielä kysyä, mä aletaan vähän saapua vähän loppua kohden, mutta mä haluan kysyä teiltä tärkeimmän kysymyksen, mitä tähän mennessä Boffercasti on suunnitellut. Mikä on teidän boffaus- tai sotahuuto-moment? Saatte käyttää kaikkia sotahuutoja tähän mennessä, mitä on käytetty. Tai boffaustapahtumia tai vastaavaa. Voitte vaikka sanoa kinohuokauksesta jonkun. Haetaanko me tämä niin heroic moment vai sellainen, mikä muistaa aina, kun mitä on tässä, niin kyllä. Me haetaan tässä. Kyllä, okay. Enemmän haetaan varmaan sitä, mikä on itselle painunut mieleen. Mikä on kaikkein sun mieleen painuvin tapahtuma, mitä sulla on käynyt ikinä? No, mulla on tässä ehkä 2 tarinaa, mä kerron parhaan ja niin kuin paskimman. Että mulla on tässä 2, mutta se on hauska anekdootti, mitä tässä on paskimmassa. Eli paras on varmaan eka sotahuuto, missä itse olin 2012. Ensimmäinen skenaario. Tässä pitää antaa vähän taustarinaa kuulijoille, jos ei ehkä se jakaa poffunut vielä, mutta silloin meno oli aika erilaista. Ja silloin kilvillä lyötiin muun muassa, että sillä saatiin yrittää murtaa linjan juoksemalla kilvellä sitä päin. Sitten taisi siihen aikaan meidän taktiikka, me juostimme tosi isolla kilvillä vastustaja päin, ja koettiin päästä linjan läpi siitä. Mä ymmärrän, jälkeenpäin miettiä sen mitään järkeä, kun sä kuulit aina, jos sä pääsit läpi, sä kuitenkin aina kuolit siihen. Tämä taktiikka oli ihan niin kuin, tai käsittämättä huono, siinä ei mitään järkeä, mutta me tehtiin sitä. Mutta joo, sitten ensimmäinen sotahuuto 2012, ensimmäinen skenaario. En ole ikinä poffunut missä isommissa tapahtumissa, mutta ellei mä olisin, niin jos mä teet, kun lenkkarit jalassa, tämmöinen kuvan nahkasauva päällä, kilpi, mikä painoi ihan törkeästi ja joku miekka kädessä, semmoinen kunnon pamppumiekka, mitä siihen aikaan oli. Ne juosti jotain ryhmää päin, tulee se käsky, että nyt pitää charkata, niin mitä mä teen, mä kompaustun lumiin jalkoihin ja kaadun maalin se eteen. Sä muistat, että mä tajuin yhden tapahtuu, varmaan kuolin, koska mä nyt kaaduin. Sitä edelleen muistin, kun makaisin jossain maassa vaan naamalla, niin katsoin, kun muut poffaa, että on tämä aika siistiä sotahuuto, että sen jälkeen on tullut ajan käytön sotahuudossa. Tämä on ehkä se hyvä puoli tarina. Huono tarina menee vuoteen 2017. Oltiin sohua järjestämässä. Ja sohussa aina pitää olla linna nykyään. Porukka ei muista, että miten linnan pitää tehdä. Jonkun pitää tehdä ne paalit sen linnaan. Joo, se on kyllä totta. Joo, kyllä. Missä näin on sen vuonna minä ja Leevi, jotka teki ne paalit sen linnaan 200. Me ei voida unohtaa, että siellä oli kumminkin myös kyllä. akusti. Ja Pete, mutta mä pääsen tarinassa tähän pisteeseen. Joo, mun puheen soi, että hei Roope soi, että jos yksi pikkuhomma, että tulee paljon porukkaa, tulee meitä auttaa tämän paalien teossa. Meitä voi 9 aikaa tuohon pihalle, tuonne akusten maatilalle. Tulee paljon porukkaa, ihan pikkuhomma, menee pari tuntia, tosi paljon porukkaa tulee sinne. Sitten mä tässä vaiheessa epäilyn, missä mä koen tuossa, että tosi paljon porukkaa tulee sinne. No, tulee se aamu, ja pääsin sinne paikan päälle. Mä olisin 9 aikaa, että täällä ei ole ketään vielä, mä tulin vähän myöhässä. Menee puoli tuntia, Leevi tulee, no missä kaikki on, paljon porukkaa pitää tulla, helppo homma. Menee toinen puoli tuntia, Akusta ja Pete tulee, ja tajutaan hetken, että tää oli kusetus. Ei täällä ole ketään muuta kuin me. Se käy vielä niin kivasti, että se on ainoa päivä kesässä, se on tosi kuuma päivä, se on paras heijantekopäivä. Seuraavana päivänä alkaa vettä, kaikki pitää tehdä tämän päivän aikana. Niin oli vähän semmoinen, että itku ei ota markkinoita tästä tilanteesta, niin aletaan tekemään näitä paaleja vaan. Koska meillä oli niin vähän porukkaa, niin me piti, eikä Petri ajassa paalekoneen ja paet kasaan, me ollaan heittämättä paajassa liikkuvan traktorin kyytiin. Kun meillä oli niin vähän väkeä, meidän piti tunkea traktorin kaasupuolikimen alle joku harjan varsi, että se koko ajan niin pintakaasu, että koko ajan liikkuu eteenpäin, koska meillä ketään tyyppiä ajamaan sitä.
Siis mä otan mättämätä paaleamaan sinne. Ja tässä käy se ilmi, että leikottu heinä on aika terävää. Että sattuu aika paljon käsiä, jos pitää sitä. Samaan aikaan 30 astetta lämmintä, ja sä et niin voi pitää pitkästä paitaa päällä, mikä suojaa sun käsiä. Sun päättää se, että joko nämä pukottaa mua nämä paalit, tai se on tosi kuumata huppari päällä. Ja me tehtiin tätä hommaa joku 6-7 tuntia. Ei, me tehtiin yli 12-tuntinen päivä suorassa auringonvaahteessa. Ihan hirvittävää kidutusta. Tehtiin joku monta tuhatta paalia sinne. Ja sitä huipentui vielä siihen, että Pete alkaa korjaamaan laitetta, ja sitä laite murskaa sen peukalon. Se on aina, me päästiin pois paikalta, oli se, että peukalon murskaamisella. Itse asiassa Petehän siis, minä paikkasin sen, tai heitin vähän harsoa päälle. Se siis tuli sellainen, jousi iski suoraan sen peukalon kynteensä, purskautti sen peukalon auki toiselta puolelta, lihaa, niin kuin kämmenen puolelta. Ja sitten se heitettiin harsoa, ja Pete ajoi vielä pari tuntia sitä traktoria, niitä paaleja lisää, että saatiin loputkin tehtyä. Ja sitten se lähti lääkäriin. Joo, tämä on se päivä, missä muistaa, että kun kädet on niin verillä, kun ne tökkii mua ne paalit, kun on terävää se, teetkö se heinää, mutta on pakko pitää, kun se ei voi pitää paitaa päällä, kun niin kuuma. Sitten me tehtiin ne kaikki paalit siihen yhteen sotahuutoon. Tämä on törkein kurssa, mihin mä ikinä joutunut. On paljon porukkaa ja pari tuntia helppo homma. Ei ollut mitään näistä. Täytyy sanoa, että toi on kyllä next level sankari tekoisessa lajissa. Että toi on kyllä aivan kuulostaa aivan karmaisevalta tekemiseltä. Se Vietnam flashback edelleen joskus, kun haistaa heinän tuolla. Onko tässä torassa heinäpaalilinna? Ei ole. Onko tämä syy kenties siihen? Meille kyllä tarjottiin, että saataisiin paaleja, mutta tuli liian kalliiksi. Että ei niinku sen verran päästä traumasta yli, että linna on ihan siisti, mutta ei se tarvitse heitä. Kunhan itse ikinä tei yhtään paljon eläminen aikana kyllä enää sen jälkeen. Joo, kumpikaan ei ollut Vietnamissa, mutta silti molemmille tuli flashbackkejä. Koko sohu on semmoinen, missä olisi niin paljon tarjonta, mutta tämä nyt ei ehkä paikka sille, että jos pidätte jos joku sohun muistia jakso, mutta voin kertomaan tarjonta 2017 sohusta, kun oltiin Lemikaan niin 2 päivää syömättä ja tämmöisiä. Mutta 2017 sotahuuto on ollut kyllä traumaattinen tapahtuma teille. On. En muista siitä melkein mitään, kun oltiin niin sekaisin, kun koko ajan piti olla tekemässä jotain. Herra jästäs. Tämä kuulostaa vähän tutulta 22 ja 21 vuodelta. Se on yleensä sotahuudossa tämmöinen traumaattinen unohtaminen, asioiden unohtaminen. Jep. Mutta Leevi. Tämä oli Vietnam-tarina, ettei sitä tarvitse kertaa uudelleen, mutta niin toinen sotahuutomoment, mikä sinulla on? No mullakin alkaa niitä olemaan jo aika paljon. Sotahuudosta. No ne alkaa jo pikkuhiljaa sulautumaan, mutta siellä on pari sellaista. Kaikista parhaat muistot on kyllä hiidenkirnusta. Varsinkin ensimmäistä hiidenkirnusta. Siellä muistan, oltiin vallattu linna ja sitten siellä oli vähän jotain porukkaa sen linnan muurien ulkopuolella, niin mulla oli mun iso kilpi ja pieni miekka, ja sitten mä katson, kun Eetulla on sen erittäin kevyt svaikka, heitän oman miekan pois, otan svaikan ja lähden hyppään muurin yli silleen kunnon heerostyyliin ja lähden ison kilven ja svaikan kanssa myllyttämään ja käyn tappamassa ainakin Amin sieltä. Sen minä muistan. Se ensimmäinen hiidenkirnu oli kyllä aivan mahtava. On ne muutkin ollut erittäin hyviä, mutta sieltä on jotenkin erittäin kultaisia muistoja. Siis no ne ensimmäiset tapahtumat aina, että mun täytyy myöntää, että ensimmäinen sotahuuto mulla vieläkin lämmittää sydämen sisältä. Tuonne Ukkoskukkula, niin siellä on vieläkin hyvät muistot. Siitä tulee jotain. Toi hiidenkirnu on semmoinen tapahtuma, jonne olisi kieltämättä, kun itse en ole mennyt, olisi hyvin kiinnostava mennä. On aina tähän asti todennut, täällä ehkä vähän laiskana, että ajatus olla melkein 10 tuntia autossa kuulostaa hirveältä, mutta ehkä se olisi ensi vuonna sitä aika uhrata se 10 tuntia autossa ja mennä lentokoneella. Ja joo, antaa jonkun muun ajaa mun kamat sinne. Joo, se on kieltämättä pitkä matka, mutta ainakin itselle ja kaikille, kenen kanssa on jutellut, niin se on ollut ihan sen matkan väärti, että on kannattanut lähteä. Ja varsinkin kun lähtee porukalla autolla, niin sit se on oikein mukavaa pientä oman maan matkailua siinä samalla, käy vähän katselemassa mestoja siinä samalla, ottaa kunnolla aikaa. On road trippi vähän käytännössä sitten. Jep. Joo.
Tai ei, me ruvetaan pikkuhiljaa tässä lopettelemaan. Ensimmäisenä voitte kertoa vielä äkkiä heittää viimeiset mainostukset, saatte vikat jälki-ilmot vielä käytettyksi. Tora kesän fantassin tapahtuma, tämän voin luvata, tulkaa sinne. Ei ainoastaan kesän, vaan Suomen, ellei Euroopan tai jopa koko maailman fantastisin tapahtuma. Herranjestas, jumalauta, toi on suuria lupauksia tehty. Varokaa Dagorhir, varokaa kaikki muut upeat Rahenfestit, kaikki nämä. Meillä on nyt se todellinen tapahtuma täällä näin, Suomessa näin. Mutta joo, mäpä pistän teidät tuohon alas. Meillä koittaa viimeinen asema ohjelmasta, jolloin me kerromme, mitä on tulossa seuraavaksi. Sanon tässä vaiheessa hyvästi järjestäjille, kiitos, että tulitte. Olitte oikein hyviä vieraita vastaavia. Kiitos sinulle käymään täällä podcastissa, että suuri kunnia oltaisiin ekassa jaksossa vielä. Yhdessä vähän parempia vieraita, mutta... Oi herraista, se eihän nyt niitä löydy. Mä haluan myös mainita teille, että mä ostin itse kypärän tätä tapahtumaa varten, joka on... näemmekö me nyt tämän? Joka saattaa olla hieman, miten se nyt sanoisi, inspiroitunut yhden NPCn kypärävalinnasta. Kypärä on painaa ihan perhanasti ja näkee kyllä paremmin silti kuin kyseisen NPCn kypärästä. Tuosta näkee jopa hyvin ulos, että en tule olemaan sokea sen alla. Joten ihmiset, menkää Toraan. Jotkut meistä käyttää paljon rahaa siihen, että ne voi näyttää sieltä eeppiseltä kypärä päässä ja talja olkapäillä ja lannevaatteessa. Tästä haluan vielä kiittää. Siis erittäin monelta olen nähnyt todella hienoja asukokonaisuuksia tai osia asuista ja erittäin paljon on panostettu ja siitä olen kyllä erittäin kiitollinen. Tulkaa siis Toraan. Kyllä, eli seuraavana soittaa. Nyt sanon teille hyvästit. Hyvästi. Kiitos, hei hei. Hei. Ja palaamme tähän ruutuun. Valitettavasti minun kasvoni nyt häviävät, mutta minä kuulun vielä täältä taustalta. Eli seuraavaksi se koittaa Toraa tapahtumaan 9.–11.8. Eli tässä parin viikon päässä Surkeajärvellä. Tulkaa tapahtumaan mukaan. Ehdottomasti. Siellä on vielä 15 paikkaa jälki-ilmossa. Menkää ehdottomasti mukaan. Tämän jälkeen koittaa tapahtuma nimeltä Loirinuotio, jossa oli vielä pari paikkaa ainakin vapaana, kun viimeksi vilkaisin. Tämä tapahtuu Keravanjärvellä Mäntsälässä. Joo, tiedän, se kuulostaa hyvin oudolta, että Keravanjärvi ei olekaan Keravalla. Olin itsekin tästä hyvin hämmentynyt. Mutta menkää sinnekin ihmeessä, kun siellä on tilaa. Sitten Keravors on sen jälkeinen tapahtuma, joka on 19.10. Keravalla, tutussa Keravors-paikassa. Tästä tulee varmasti infoa paljon myöhemmin, tämä on hyvin kaukainen asia, mutta hyvä tietää etukäteen tässäkin vaiheessa, että Keravorsit tulevat tänä vuonna jo, ja niiden kaikki päivämäärät on julkaistu Discordissa treenilangalla. Scrollatkaa vaan kaiken sen draaman ohi, niin se on siellä jossain korkealla siellä, niin... Sen jälkeen siinä koittaa ehkä Sotahunnun jälkeen ja Toran jälkeen tietenkin yksi tärkeimmistä tapahtumista, mitä meillä on tiedossa, eli Pehmomiekkailun Summit. Tästä on tällä hetkelläkin Discordissa, löytyy linkkinä Pehmomiekkailun Summitissa, että mitä te haluaisitte kuulla siellä, mitä te haluaisitte puhua siellä ja vastaavaa, käykää ihmeessä ihmiset vastaamassa, niin tietää meidän rakas liittomme, että mitä providaa kyseiseen tapahtumaan. Tämä tapahtuu 8.–10.11. Tampereen Varalan urheiluopistossa. Tampereella siis. Tämä toisin kuin Keravanjärvi oli myös paikassa, joka oli oikeasti kuulostikin myös siltä. Mä haluan äärimmäisesti itse kiittää teitä, että te olette tulleet tänne ensimmäiseen jaksoon kuuntelemaan meitä. Meidän seuraava jakso tästä koittaa, kun saadaan nämä viimeiset tekniset viat hoidettua, kuten esimerkiksi YouTuben vaikeus ja kaikki tällainen, niin sitten me ilmoitamme heti kättelyssä kaikille, jotka olette olleet täällä iloisina kuuntelijoina, että milloin koittaa seuraava jakso. Toivon mukaan siinä ei mene pitkään, toivottavasti se on pian täällä. Minähän haluaisin, että se olisi täällä heti huomenna, mutta asiat ei valitettavasti aina mene niin. Noin. Tämä jakso tulee YouTubeen, noin. Me lataamme sen nytten meidän koneellemme, tai minun koneelle tarkalleen, ja tulemme lataamaan sen YouTubeen. Tässä saattaa mennä useampi tunti, mutta viimeistään huomenna tämä kyseinen episodi on katsottavissa. Haluan sanoa suuret kiitokset kaikille, jotka ovat tulleet katsomaan, ja me Boffercastissa sanomme nytten hyvää yötä. Jalonen sanoi hyvää yötä. Yötä! Se oli kaunista. Eli hyvää yötä ja ensi kertaa.